Halta, minkälaisen vaikutuksen tämä DTM-sirkus tälle alueelle Helsingissä on kaiken kaikkiaan? Ja minkälaisen säväyksen tuonut tämän viikonlopun aikana? Ja nyt kuvanauhalta tunnelmia. Kun ensimmäiset kuljetusrekat tulivat ulos laivasta viime keskiviikkona, alkoi viimeinen vaihe Sörnäisten rantatien alueen muuttumiseksi aidoksi kilparadaksi. Aivan heti ei uskoisi, että nämä kuvat ovat energialaitoksen parkkialueelta. Muutamassa päivässä tänne on nostettu varikko- ja lehdistötelttoja sekä myyntikojuja. Radan reunamia hallitsevat katsomot tuovat yleisön lähemmäksi rataa ja kuljettajia kuin millään muulla katuradalla. Kutsuvieraat saavat aistia autourheilun tunnelmaa omissa tiloissaan, jotka eivät häpeä esimerkiksi Formula 1:sten vastaavia. Tunnelma on kaikin puolin kansainvälinen. Harvaan autokilpailun maailmassa pääsee veneellä aivan radan tuntumaan. Toisin kuin tavallisilla moottoriradoilla, Helsingissä tallit tekevät työnsä rekkojen teltoissa. Täällä ei ole varikkopilttuita, mutta tila on silti reilusti. Tallien henkilökunnat eivät ole ainoita ulkomaalaisia tällä alueella. Our team is counted all together, I should say maybe 100 people or so for the 11 cars, not more than that, and we have some people in the background for the hospitalities and so. But I think there are lots of fans are coming, lots of German fans are coming over to enjoy the weekend, and it's fine. Kiinteitä televisiokameroita on radan varrella 20. Jotta kilpailu saadaan televisioitua 110 maahan, työskentelee rata-alueen TV-keskuksessa 250 ihmistä Saksasta ja Suomesta. Suurten kansainvälisten autokilpailujen tapaan myös oheisohjelma on riittänyt. Muun muassa Mika Häkkinen on eilisestä lähtien ollut paikalla ja ottaa näytösluontoisesti tuntumaan legendaarisen Juan Manuel Fangion Formula 1. Kun ajattelee tätä jalkatilaa, kun katsoo, niin sulla on kytkin on tuolla ja kaasu oikealla ja jarru oikealla ja niin kuin näkyy, niin jalat on vähän ihmeasennossa. Ja ei tänne niin tilavaa ole, kun ratti on niin iso. Tuntuu siltä, että nuo ukot, jotka ajoivat aikoinaan tällaisilla autolla, niin aika huimapäitä taisivat olla. No, tosi huimapäitä, kun ajattelee, ettei sulla ole mitään turvavöitä eikä mitään. Ja jos tää spinnaa tai menee, niin se lennä tulos täältä. Oletko ennen kokeillut tällaista? Ei, ensimmäinen kerta. Värikkään autourheiluareenan muokkaaminen on vaatinut järjestäjiltä tarkkaa suunnittelua ja organisointia eri alueilla. Niistä tärkeimpiä on turvallisuus, jonka onnistumista valvoo tuomaristotornista käsin Stig Sternström. Pelastuskalustoa on tullut eri puolilta Suomea ja yleisön ensihoitajat mukaan lukien henkilökunta on päivittäin lähes 200. Joo, meillä on radan varressa on palolaitoksen ihan ammattimiehiä 80 kappaletta eri ratatuomaripisteissä ratavarikolla ja myöskin näillä pysäköintivarikoilla niin on pelastusmiehiä ja he hoitaa sen ensisammutuksen, ensipelastuksen, jos jotain sattuu. Ja poliisilta meillä on lähinnä tämä järjestyspuolen. Ja järjestysmiehiä meillä on tällä hetkellä noin 700. Miten tuo yhteistyö pelastuslaitoksen ja poliisin kanssa on sujunut? Meillä on ihan loistava yhteistyö ollut alusta asti. Me ollaan saatu heiltä tukea, hyviä vinkkejä. Ja yhteistyö on todella loistava. Tässä yhteydessä mä voisin jo kiittää pelastuslaitosta ja poliisia siitä, että me ollaan saatu heidän kanssa työskennellä. Onko tämä koko turvallisuusorganisaatio tullut Suomesta vai onko tarvittu saksalaisia apuvoimia? Meillä on myöskin Saksasta apujoukkoja, eli lähinnä nämä, osa näistä pelastusautoista on Saksasta tulee, eli rescue carit ja safety carit. Ja niitä on 6 kappaletta. 4 S-autoa ja 2 R-autoa ja ne toimii tässä radalla. Ja silloin, jos radalla sattuu joku onnettomuus, niin he lähtevät ensimmäisenä. Ensimmäinen komento tulee heille. Ja he käyvät paikalla toteamassa tilanteen, suorittavat ensitoimet ja antavat informaation meille johtotorniin, jonka jälkeen me tehdään siellä päätökset ja lähetetään lisäkalustoa radalle. Näin, tervetuloa jälleen tänne kisastudioon. Siinä oli tunnelmia. Näin laajasti ottaen kaiken kaikkiaan tämän alueen ilmeen muuttumisesta. Ja minulla on vieraana täällä kisastudiossa ylipormestari Kari Rahkamo, mies, joka on hyvin tuttu yleisurheilutapahtumista, yleisurheilukilpailusta, viime aikoina taitoluistelukatsomoista. Nyt moottoriurheilun suurtapahtuma Helsingissä. Pakko kysyä heti, että miltä se tuntuu? Lämmittääkö sydäntä paljon ihmisiä? Onhan tämä sikäli hienoa, että saadaan Eläintarhan ajojen tunnelma uudestaan käynnistetyksi 30 vuoden tauon jälkeen. Ja sanotaanko vielä vähän modernilla tavalla? Väriä on ainakin tullut paljon lisää. No, väriä on tullut ja todellakin ollaan kaupungin sydämessä.
Minkälainen tulkinta teillä on tästä ja niistä väitteistä, mitä yleisosastokirjoituksissa on ollut, että tämä tapahtuma tulee kalliiksi veronmaksajille, kaupunkilaisille? No tämähän ei veronmaksajille maksa mitään, koska kaikki järjestelyt tapahtuvat kaupallisin keinoin järjestäjien toimesta. Entäpä jos katsotaan sitten tapahtumaa? Aurinko paistaa ilmaa mitä hienoin, televisiokuva välittyy tavalla tai toisella, joko suorana tai nauhoitettuna, yli 100 maahan täältä Helsingistä, Suomen pääkaupungista. Tämä on mitä ilmeisemmin aivan uudenlainen visio Helsinki kuvasta maailmalla. Kyllä, itse katselin eilen Eurosportin lähetystä ja sieltä saatiin aika hienoja kuvia Helsingistä ja samoin itse olen ollut mukana saksalaisessa televisiolähetyksessä, samoin tyttäreni on sitä tehnytkin. Ja näin ollen tällä saadaan erittäin hyvä kuva meidän kaupungistamme, varsinkin kun sattui näin hyvät ilmat. Oliko tätä tilattu oikein vartavasti? No kyllä tämä tilattiin, koska tässä oli vähän kylmää kevättä, niin piti säästää. Me olemme nyt itse asiassa, voisiko sanoa jollakin tavalla hieman pahamaineisella Sörkan alueella. Sörkan kaupunkiosa saa myöskin tässä niin kuin kiilotusta kilpeensä. Ei Sörkassa mitään vikaa ole, eli se on tämmöinen aina ollut. Täällä on aina ollut toimintaa ja niin on nytkin ja toivottavasti tulevaisuudessakin. Kenestä tulee tämän päivän Sörkan ruusu? Jääköön se ennustamatta? Se on vielä ratkeamatta. Selvä, kiitoksia. Pieni ennuste ja tunnelataus vielä siitä, kun suomalaisittain meni ensimmäinen lähtö hyvin. Mikä se on ennuste seuraavasta? No, toivotaan, että pojat pysyy radalla ja kilpailu on kovaa. Voittakoon se, joka nopeammin ajaa. Kiitoksia, ylipormestari Kari Rahkamo. Tämä oli hienoa, että pääsitte visiteeraamaan tänne kisastudioon. Nyt heitämme kuvayhteyden tuonne varikolle jälleen. Siellä on Keke Roosbergin auton ympärillä Jukka Milti. Keke odottaa tuolla takana tai lepäilee tuolla takana, mutta vieressäni on Team Roosbergin toimitusjohtaja Arno Jensen. Arno, what is the situation with Keke's car? The engine overheated and we had to change it. Tässä Arno kertoo, että Keken auton moottori ylikuumeni ja se jouduttiin vaihtamaan. Do you think it's possible for Keke to drive in the next heat? I think so, because the engine was still running. Yeah, we just heard that the engine was running just a couple of seconds ago. Do you think that Keke is ready for the heat? Yeah, sure, I think so. Okay, thank you. Welcome. Arno sanoi, että Keke on valmiina lähtemään tuohon toiseen erään. Keke tosiaan odottelee tuolla asuntoautossa tuolla takana. Ja tuo auto äsken kävi juuri tuossa alle minuutti sitten, joten kaikki näyttää olevan kunnossa. Siirrytäänpä sinne selostamon ja kisastudion puolelle. Näin Jukka Milt tuolta varikkoalueelta. Hän päivystää siellä vielä nyt jonkin aikaa, jotta saisimme Keke Roosbergin kommentit tähän mukaan. Katson kelloa, 15 minuuttia on vielä suurin piirtein tätä taukoa jäljellä. Rataa siivotaan ja markkinatunnelma on korkealla. Aurinko paistaa ja lämpötila on nyt varjossa varmasti jo reilun 25 tasolla. Täällä oli siis sadekuuroja jonkin verran tuossa aivan kilpailun alkuvaiheessa, mutta nyt ovat pilvet hävinneet ja eletään siinä tilassa, mitä ennustajat sanoivat tälle päivälle eilisen pohjalta. Täällä on tänään ajettu siis nyt 3 lähtöä. Kaiken kaikkiaan täällä oli mukana aamulla puolen päivän aikaan Maserati urheiluautojen kilpailuissa. Suomi otti komeasti 2. Jari Nurminen voitti ja toisena oli Jussi Varjosaari. Markku Alenkin oli kilpailussa mukana, mutta ei yltänyt ihan tuohon kuumimpaan kärkeen. Nyt juuri päättynyt DTM-sarja. Sen osakilpailu, ensimmäinen lähtö on nähty. Ja mitä hienointa, JJ Lehto nousi 3. Enää ei kenenkään tarvitse kysyä, missä on JJ. Hän oli siis 3. Ja nyt hän lähtee toisesta rivistä. Modena Danner tulevat starttaamaan 1. rivistä. Ja JJ lähtee 2. rivistä suoraan Modenan takaa. Mutta tässä välissä me voimme antaa keskusteluyhteyden tuonne meidän selostuspisteemme Markus Jöberille, joka käy vielä tilanteet läpi. Ja odotustunnelmat tähän kilpailuun. Yleisöä on todella paljon ja tunnelma on korkealla. Kiitoksia Matti. Ja nyt sitten uutisia kaikille, nimittäin. Kilpailun järjestys on muuttunut meidän tuloksien mukaan. Nimittäin Stefano Modena on saanut aikarangaistuksen tuosta renkaisiin koskettamisesta. Ja Stefano Modena on 2. Eli Christian Danner voittaa 1. osakilpailun, 1. startin.
Stefano Moneda on kakkonen ja JJ Lehdon sijoitus ei muuttunut. Nimittäin eroa jäi vielä 6 sekuntia tuohon Modenaan. Eli viimeisellä kierroksella Stefano Modena kosketti noihin renkaisiin tuossa shikaanissa ja on saanut siitä aika rangaistuksen, koska stop and go -rangaistusta ei voitu enää toteuttaa. Danner 1, Modena 2, JJ Lehto 3 tuossa ensimmäisessä startissa. Ja sitten siirrämme kuvan tuolta varikkoalueelta, sieltä Team Roosbergin alueelta takaisin Matti Kylläselle. Näin, tervetuloa jälleen tähän pisteeseen. Tämä oli riemastuttava uutinen, vai mitä sanoi Jari Nurminen? JJ on toinen. Yes. Kuulostaa hyvältä, on se tällä yleisöllä. Ei, kolmas edelleenkin, niin kuin äsken tuolta kerrottiin, kolmas. Nimittäin Odena on saanut aikarangaistuksen, mutta JJ pitää tuo kolmannen tilan. Tunnelmat siitä. No, se on aina hienoa, että totta kai kotiyleisökin syttyy paljon enemmän, kun on niin hyviä tuloksia tulee suomalaisille. Hyvä näin. Sinä ajoit Maserati Cupissa mainion kilpailun tuossa itse asiassa koko viikonlopun ajan aikaa, joten harjoitukset kaikki tapahtuivat melkeinpä sinun ehdollasi ja olit huippunopea. Sanopas tuosta autosta kaiken kaikkiaan, miten kovan luokan peli se oli? No, siinä on aika paljon tehoa, että se on 3,5 hevosvoimainen, mutta jarrut ja alusta ei ole ihan sillä tasolla vielä, että se on semmoinen niin kuin puoliverinen kilpa-auto. Vastus oli kuitenkin melkoinen, siellähän oli muun muassa Markku Ahlén ja Jussi Varjotaani. Niin joo, totta, molemmat suomalaiset kovia, mutta kyllä siellä sitten oli niinku tämä paalumies, joka ajoi nopeimman ajan sitten loput, vaikka mun mielestä ajoi sikainen suoraan silloin, kun se oli nopeimman ajan, mutta joka tapauksessa on kolminkertainen Italian prototyyppimestari ja täysin ylivoimainen ollut siellä koko ajan, että oikeastaan hänet siirrettiin toiseen luokkaan, että joku muukin voi voittaa siellä ja muuta, niin kyllä ne kovaa meni kaikki, mutta taktiikka toimi hyvin ja työnnettiin, mitä kerettiin. Sinä olet päässyt testaamaan myöskin Indy-autoja. Mikä on tällä hetkellä tilanne? Nähdäänkö sinut tänä vuonna Indy-sarjassa? Tai kenties jossakin DTM oikein huippuluokan menopelin ratissa? No oikeastaan kävin testaamaan jo se Indy-auto, mutta se näyttää, että se tämä vuosi että asiat etenee vähän hitaammin kuin mä ajattelin. Mutta mä itse asiassa viikko sitten tulin, olin katsomassa Indy 500-kisan siellä neuvottelut eteni ja neuvoteltiin. Ja kyllä ensi vuosi kuitenkin näyttää edelleen niin kuin realistiselta. No vauhti ainakin tuntuu olevan kohdallaan. Kerta kaikkiaan komea voitto Maserati Cupissa. Kiitoksia Jari Nurminen. Katsomme kelloa. 11 minuuttia on vielä taukoa jäljellä, mutta tuolla lähtösuoralla on kaikki jo valmiina. Siellä on tytöt kyltteineen ja autot pikkuhiljaa vyöryvät ratavarikolta kiertääkseen pienen lenkin ja asettuakseen tuonne omalle paikalleen. Mutta onko meillä Jukka Mildille jotain uutta kerrottavaa tuolta varikolta? Mikä on tilanne varikolla? Tilanne on täällä sellainen, että tekin autoa viimeistellään tässä takana ja renkaita kiinnitellään. Jo Keke on edelleen tuolla takana, mutta häntä odotellaan minä hetkenä hyvänsä tänne. Klaus Ludwig tuossa toisessa autossa meni jo sisään ja toivottavasti Keke nyt pääsee. Ainakin siltä näyttää, että kaikki on nyt kunnossa, koska renkaista on otettu lämmittimet pois ja auto on valmiina. Keke on livahtanut sinne autoonsa jossain vaiheessa. Hyvin nopeasti hän sen teki, nimittäin hän ei halua, että häntä häiritään hyvin paljon tämän tauon aikana. Hän istuu tuolla autossa. Lähdetäänpä katsomaan, mikä on siellä tilanne. Yritämme läistää täältä näitä mekaanikkoja, heillä on erittäin kiire. Ja pääsemme tähän Keken ääreen. Ja kiire on valtava, tässä on... Keke, pääset hyvin mukaan. Tiedä vielä. Tiukka tilanne siinä Kekellä. Hän odottaa, että kaikki on kunnossa. Renkaan ilman paineita mitataan tuolla. Ja viimeisiä teippejä vedetään. Nämä katteet on pakko laittaa teipeillä kiinni. Ja tässä on esimerkiksi, hän on saanut uuden etukatteen, joka on ollut Klaus Ludwigin, ja siinä näkyy nimi on peitossa keltaisella teipillä. Se on Klaus Ludwigin kate, jota Keke pääsee käyttämään. Hän ei ole ehtinyt edes laittaa vielä hanskoja käteen. Äkkiä mennään. Täällä taustalla. Keke lähtee liikkeelle, kaikki on kunnossa. Hienoa, Keke, mutta auto sammuu. Mitä tapahtuu? Mekaanikot lähtevät saman tien kyöntämään autoa. Ja heti lähti käyntiin. Hyvin päästiin vauhtiin ja Keke lähtee lähtöruudukkoon valmiiksi. Hieno juttu, Keke on mukana. Ja JJ seuraa. Näin Keke pääsee juuri livahtaa tuosta selkäni takaa ja sieltä tulee JJ, näkyykö peräti kuvissa. Tuosta livahtaa JJ. Suomalaiset ovat hienosti mukana ja varmasti Markku Ahlénkin tulee mukaan.
Eli autot ajavat nyt kaikessa rauhassa tämän puolikkaan ratakierroksen ja tulevat sitten lähtöruutuihin aivan tähän selkämme taakse, kisastudio taakse, ja sitten pian. Noin 8 minuutin kuluttua tulee tapahtumaan startti, mutta tässä on hyvin aikaa lämmitellä, katsoa vielä tulokset kertaalle, nimittäin Christian Danner on voittaja edellisestä lähdöstä. Stefano Modena toinen ja J.J. Lehto kolmas. Ja tämä tietää sitä, niin kuin äsken totesin, Lehto lähtee kolmannesta lähtöruudusta. Se on paras lähtöruutu hänellä DTM-sarjassa. Ja nyt sitten nähdään, tulee varmasti huikea tapahtuma. Toivottavasti kaikki kestävät uralla. Ja nimenomaan selvitään ensimmäisestä mutkasta kunnialla. Marko Sjöberg jatkaa. Tosiaan siinä tuo kolmen parhaan lista tulikin. Eli kerrotaan vielä se, minkä takia Christian Danner voitti. Eli hän voitti sen takia, että Stefano Modena viimeisellä kierroksella sai aika sakon. Ja eroa on sitten Modenaan 6,94 sekuntia, eli Danner ykkönen, Modena kakkonen ja J.J. Lehto sitten kolmonen. Ja Manuel Reuter Opel Jöss-tiimin kuski on neljäntenä. Sen jälkeen Bernd Schneider Mercedesistä on viidentenä, eli kaksi Alfa Romeota ja kaksi Opelia. Sen jälkeen ensimmäinen Mercedes. Jaha, täällä on sitten seniori Giudizzi, loppujen lopuksi ollut kuudentana, ja hän on nimittäin 49-vuotias, kuten hän itse sanoo, niin täysiverinen playboy. Claudio Giudizzi ajaa Alfa Corse kakkostiimissä, milanolaismies on kuudentena, ja nämä ovat hänen muistaakseni melkein kaikkien aikojen ensimmäiset pisteet DTM-autolla, mitä hän on saalistanut, ja niitä tulee nyt sitten ihan mukavasti, nimittäin Giudizzille bongataan tuosta sijasta 6 pistettä. Nicola Larini loppujen lopuksi seitsemäntenä, eli Martini Racing-tiimin epäonni jatkui myöskin tässä kisassa. Sandy Grau, Jack Speed, Mersulla kahdeksantena. Tuossa muuten Grau onkin juuri kuvissa, aivan oikein. Ja yhdeksäntenä oli Verde Mailänder. Ja Mailänderilläkään näitä pisteitä ei ole ihan liiaksi, nimittäin hän on näitä semikuskeja, kun Lehto parkkeeraa itsensä jo lähtöruutuun. Myöskin numero 25, eli Stig Amthor sijoittui kymmenenneksi ja ottaa ensimmäisen pisteensä. Amthor on varsinainen yksityiskuski. Alkukaudesta hän menetti sponsorinsakin, mutta on nyt saanut uudet, ja Stig Amthorille tuo piste on varmasti todella tärkeä. Lehto pääsee starttaamaan Manuel Reuterin vierestä kolmantena tuolle radalle, eli kaksi Opelia kaasuttelevat sitten Alfa Romeoiden perään. Maaliin tulivat myöskin hetkinen 11. Gerd Rusch, 12. Dario Franchitti, 13. sitten Markku Aleen, 14. Luis Krages, eli tämä entinen Johnny Winter, taiteilijanimeä käyttänyt kuski. Ja Klaus Ludwig oli loppujen lopuksi 15, eli Ludwigille ei pisteitä. Ja sitten Giancarlo Fisichella oli 16 siinä maaliin tulleet. Ja keskeyttäneitä olivat siis Ellen Lohr, Uwe Altsen, Jannik Dalmas, Mikael Bartels, Jan Magnussen, Keke Roosberg, Kurt Tiima, Alessandro Nannini ja Michele Alboreto. Pikkuhiljaa alkaa sitten kaikki olla valmista. Ja tässä on ehkä, kun seuraamme tuota varikkokuvaa, niin aikaa vielä sitten katsoa tuota pistetilannetta. Eli jokaisesta startista, ja totta kai lasketaan pisteitä sitten tähän ITC-sarjaan. Ja kärjessä jatkaa edelleenkin Bernd Schneider, hänellä on pisteitä 40. Franchitti jäi 30 pisteeseen, koska hän joutui keskeyttämään. Sen jälkeen Nicola Larini 27 pistettä, ja kuvassa näkyvä Lehto, hänellä on 15 pistettä, sinne väliin kiilaavat vielä Stefano Modena 21 pistettä, ja Christian Danner voitolla sai nuo 20 pistettä. Siinä tuo tiukin kärji. Sen jälkeen on täällä välissä vielä ennen Lehtoa muuten Fisichella 19 pistettä ja Magnussen 18, eli Lehdolla on nyt sitten 15 pistettä ja upea starttipaikka tuossa Alfa Romeoiden takana. Kaikki on toivottavasti Jyrkin kohdalla hyvin, ja kaksi palkintopalisia ei se pahempi juttu olisi, mutta kuten huomasitte äsken, niin mitä tahansa voi tosiaan tapahtua näissä kisoissa. Aivan viimeisillä kierroksilla Franchitti joutui keskeyttämään, plus sitten Modena törmäsi tuohon rengaspinoon, johon ei saa törmätä, ja sai tuon aikasakon. Ja tässä vielä kuvaruudussa sitten nämä viralliset tulokset. Eli Bernd Schneider oli sen verran hyvä, että hän pitää johtonsa tässä ITC-sarjassa.
Robert Schneider, hän johtaa myöskin DTM. Hänellä on 40 pistettä, 2 osakilpailun voittoa. Jörg van Ommen on DTM:ssä kakkosena. Ei päässyt starttaamaan tänään ensimmäiseen lähtöön. Kurt Thiem on DTM-sarjassa kolmantena. Ja Lehto on siellä 7. Roosberg siellä 13. Mutta tässä näette upeaa kuvaa Helsingin lähtösuorata, kun myöskin kuvaruutuun tulevat nämä samat pisteet, mitkä äsken teille luettelin. Ne olivat kuitenkin hyvinkin epävirallisia, mitään meikäläisen pienissä aivoissa laskettuna lyhyellä matematiikalla, mutta joka tapauksessa näkyvät pitävän suhteellisen hyvin paikkaansa todennäköisesti. Eli Schneider ja Frank Kitti johtavat edelleen, eli Mercedekset ovat aloittaneet tämän kauden todella mahtavasti. Alfa Romeo parantaa koko ajan, mutta tuo epäonni näyttää kyllä vaivaavan sitten nimenomaan Alfa Romeon ykköstiimiä, eli tätä Martini Racing-tiimiä. Ja no, Alfa Romeo menee sen sijaan kyllä valmistajien sarjassa ohi aivan oikein niukasti, mutta kuitenkin Alfa Romeo ohittaa Mercedeksen valmistajien sarjassa ja Opelkin parantaa. Opelin pisteet ovat kylläkin aika paljon Lehdon ja Reuterin ansiota, tai oikeastaan nimenomaan heidän ansiota. Katselee tuossa kelloa vähän, siellä on 2:12 lähtöön aikaa. 2:12. Upea maisemakuva, ja muistakaa hyvät katsojat, että tämä sama kuva välittyy myöskin ympäri maailmaa. Suorana lähetyksenä Italiaan ja Saksaan ainakin, ja sitten koosteina ja jälkilähetyksinä todella moneen maahan. Ja tuossa on laskettu, että ainakin 120 maassa katsotaan näitä kilpailuja. Ja tuossa vaikka seurasin muuten meidän saksalaiskollegojen lähetyksen alkua ennen kuin kisa starttasi, ennen kuin meidän lähetys starttasi, niin he olivat tehneet myöskin tällaisen Helsinki-paketin siihen, eli Helsinkiä tuotiin todella vahvasti esille, ja he olivat kiertäneet kyllä kameraryhmänsä kanssa juuri todella upeat merelliset paikat ja kulttuurinähtävyydet täällä, joten tuollaisen PR-paketin ostaminen, niin se on aika huima juttu, siis näin kuvainnollisesti sanottuna ostaminen. Eli 2:02 on tuota kelloa vielä jäljellä, eli näin päästään toiseen starttiin, ja kyllä Lehto pelasti suomalaisten päivän ehdottomasti. Lehto pelasti sen aivan toden teolla, nimittäin tuo Roosbergin ikävä harmillinen keskeyttäminen, ja se kyllä unohtuu tässä suhteellisen helposti, nimittäin nyt on sitten ehdottomasti helppo jatkaa tätä päivää, ja eikä tuo Markku Alenikan suoritus kovin paha ollut, nimittäin kyllähän Markun starttipaikka tässä toisessa lähdössä, niin se on 13, ja se on tosi upea, ja Markku Alenhan on aikaisemmin, pitää muistaa, se ajanut ainoastaan yhden DTM-osakilpailun, joten hirveästi DTM-kokemuksella ei voi Markku pröystäillä siellä. Markku on kuvaruudun vasemmassa reunassa. Se ei kylläkään ole Markun nimen alkukirjain tuossa konepellissä, mutta joka tapauksessa. Huhhuh. Kyllä tässä vatsan pohjassa vieläkin tuntuu Jukka, ensimmäisen startin maaliin tulo ja kaikki dramatiikka, mitä oli viimeisillä kierroksilla. Jyrki oli tosi hyvällä fiiliksellä, kun kävi haastattelussa. Kyllä, hän tuli tuonne varikolle. Kyllä siinä oli suu virneissä jo näin pitkältä, kun hän tuli tuolla autolla tuonne, ja kypärässä ei hymyä. Kypärän sisällä ei voitu hymyä kyllä pidätellä. Autot lähtevät liikkeelle tässä pikkuhiljaa. Tosiaan, ja mahtava fiilinki, se, ainakin tuon tiimin sisällä. Se on riemuvoitto sille porukalle, joka on JJ:n takana, nimittäin henki tallissa on todella korkea. Ja nyt sikäli jännä paikka, että täällä on 2 autoa tulossa vielä varikolta mukaan, ja aika kyllä meni nollille, mutta pääseekö sitten, ettei siinä vaan ole Christian Danner. Ei kun Michele Alboreto, pelästyi jo. Michele Alboreto ja Giancarlo Fisichella ovat täällä lähdössä varikko suoralta, ja ehtivätkö he ajan puitteissa vielä tuohon mukaan. Se selviää hetken kuluttua, päästetäänkö pojat starttaamaan vielä tämän letkan perään vai ei. Todennäköisesti he saavat startata varikolta, mutta aika kyllä meni tuossa umpeen. Tässä kuvien ulkopuolelta sanottakoon, että tuolla ratavarikon toisessa päässä äsken niin sanotusti räjäytettiin tuollainen keltainen savu, joka kuuluu
kuuluu tämän DTM ja tämän ITC-tunnelmaan, ja se on merkki siitä, että yleisöllä on hyvä fiilis. Yleisöllä on hyvä fiilis, ja Saksassa ja DTM-kisoissahan tosiaan heitellään raketteja ja pommeja ja muuta, ja kyllä tuo kansainvälinen tunnelma on tullut myöskin Helsinkiin, ja tuhansia saksalaisia ja punkimaalaisia on täällä paikalla. Kyllä, yllättävän paljon Saksasta lähti tulemaan porukkaa, faneja, jotka halusivat tulla nimenomaan Suomeen käymään. Myös Ruotsin puolelta on tullut paljon, ja täällä on todella kansainvälinen ja korkea tunnelma, mutta täytyy sanoa, että kyllä Suomen lippuja eniten tuossa katsomassa näkyy, ja ne liehuvat jatkuvalla syötöllä. Tässä tämä kohtalokas shikaani. Kohtalokas shikaani nimittäin. Stop and go-rangaistuksia tuli monelle kuskille tuossa ensimmäisen startin aikana, ja tuntuu olevan Jukka aika merkittävää nyt tuo stop and go-rangaistuksen välttäminen tässä näin, koska ne kuskit, jotka joutuivat tuon pysähdyksen käyttämään, niin eivät ole kärkipaikoilla. Manuel Reuteria lukuun ottaen Reuter kyllä pystyy vielä nousemaan hyvin sieltä, kun muut putosivat edestä pois, mutta kyllä tuo varmasti pistää varomaan nyt noita renkaita todella paljon. Kuljettajat kyllä tiesivät tämän asian ennen tätä lähtöä, sitä käytiin tarkasti läpi ohjaajakokouksessa, ja tämä vaara tiedettiin, mutta kun kilpailutilanne on, niin se on vaikea arvioida, meneekö auto nyt sitten tuosta 2 senttiä vasemmalle vai oikealle, vaikka tarkka pitäisi olla, mutta näissä vauhdeissa ja tällaisessa kilpailutilanteessa niin rengaskasa on ehkä sellainen, mihin helposti voi osua, koska tiedetään, että se ei välttämättä vaurioita autoa, ja sen takia yritetään vetää mahdollisimman lähelle. Ja se kuski, joka todennäköisesti on pois tästä toisesta startista, on ainakin Mikael Bartels. Hän romutti autonsa kyllä niin totaalisesti, että Merlin taikuri pitäisi olla, jotta se saadaan kuntoon, mutta aivan oikein ei tuolla Bartelsia kyllä näy. Siellä on Hännillä, siellä on Kurttiim ainakin, kun nyt sitten valmistaudutaan starttiin. Katsotaan sitten, keitä siellä on muita mukana tuossa startissa pikkuhiljaa. Helsingin ITC-kisan toinen startti on valmiina. Toinen startti on valmiina. Vihreä palaa. Meteli on korvia huumaava jälleen kerran. Siinä on Christian Danner ja hei, siinä on JJ Lehtokin kärjessä. Missä on? Mitä tapahtuu? Startti tapahtuu kuitenkin. JJ on kärjessä. Toinen Alfa Romeo kuskeista on poissa. Toinen Alfa Romeo kuskeista on poissa. Jyrki johtaa! Jyrki johtaa! Jyrki johtaa kisaa! Jyrki johtaa elämänsä ensimmäisen kerran ITC-kisaa! Ei ole totta! Kansa nousee seisomaan, tunnelmaa todella korkealla. Jyrki johtaa! Huhhuh, me emme tiedä mihin katosi toinen Alfa Romeo tuosta edestä, mutta nyt karvat nousevat pystyy käsissä. JJ on kärjessä. Aivan mahtavaa, sinne voi mitään. Tässä tulee Jyrki Järvilehto ja nyt toivotaan häneltä varmaa ajoa. Schneider noussut kolmanneksi, sen jälkeen Reuter. Huh, mikä startti. Toivottavasti näemme sen uudestaan. Startti on hyväksytty, ensimmäinen kierros on hyväksytty, vihreitä lippua näytetään. Ja Christian Danner on jäänyt ilmeisesti jostain syystä pois. Hän ei ole saanut autoaan toiseen starttiin, mutta Opel Calibra tulee ykkösenä. Musta paholainen painaa kärjessä. Jyrki Järvilehto. Nyt vaan Jyrki pitäisi ajaa rauhallisesti niin kauan kuin tulee noita ensimmäisiä kierroksella ohitettavia, koska se on se ratkaiseva kohta nyt tässä kilpailussa. Siellä Opelin liput liehuvat ja JJ ajaa kyllä nyt tarkkaa ajoa. Ja siinä kyllä joutuu kyllä tiukille, mutta kyllä hän varmasti ottaa nyt rauhallisesti. Hän tietää kuinka paljon tässä on pelissä. Hän tietää kuinka tärkeää hänelle on. Ja Suomen liput liehuvat, tämä on mahtava tunnelma. Christian Danner jäi lähtöruutoon. Christian Danner jäi lähtöruutoon. Varmistaa meille selvitykseksi. Kyllä tuo mahtavaa katsottavaa. Lehto, Modena, Schneider, Reuter, Larini, Mailänder, Giudici, Grau, Amton, Rouge, siinä 10 parasta. Klaus Ludwig 12. Siellä on kikällä irronnut takapuskuri. Pieni kosketus varmasti varikkomuuriin tai johonkin muun. Korjaa ratavalliin. Keke on viimeisenä ja hän on tosiaan ajanut yli 2 minuutin kierroksen, joten ongelmia on Roosbergillä. Kyllä ajetaan nyt todella tiukkaa kilpailua täällä kärjessä. Modena on aivan JJ:n perässä. Toivottavasti ei nyt tule mitään jarrutusvirheitä ja muita, koska tuosta kun tuo ABS pettää tai jotain muuta, niin silloin ollaan lirissä suoraan sanoen JJ:n kannalta ainakin. Kyllä niin läheltä nyt vedetään noita rengasvalleja kuin vain olla ja voi. Tästä on nyt leikki kaukana meidän suomalaisten mielestä, paitsi että Roosberg ilmeisesti liikuttaa varikolle. Komea katsottavaa, Jyrki Järvilehto on kärjessä. Ensimmäinen startin kolmas ja nyt JJ johtaa.
Olisi kiva nähdä tuo startti vielä uusiksi, mitä siinä tapahtuu, mutta joka tapauksessa tilanne on tämä. Nyt tässä kysytään, ja siellä, kuten huomasitte, niin Modenan auto jo selvästi yliohjaa, eli luisuu, tuo takapää luisuu, eli yritys on erittäin kova, ja samalla siellä Keken autoa jälleen laitetaan, mitä siellä on nyt tapahtunut. Siellä korjataan juuri tuota takapuskuria, auto on ehkä vaurioitunut tuolta alhaalta, siellä on aerodynamisesti tärkeitä osia, mutta joka tapauksessa korjataan. Kuten näette, tiukille joutuu Tseitsei. Kyllä tuo lähtee kaarteista. Ai. Turhaa yrittää nyt Tseitsei, anna mennä nyt rauhallisesti, turhaa painaa päälle. Hän yrittää näyttää nyt, ai paha juttu, ihan turha yritys mielestäni. Schneideri tulee nyt sieltä takaa. Siinä Jyrki yritti väkisin pitää oven kiinni. Siinä Stefano Modena oli, kun Rosberg on lähdössä uudestaan tielle ja siellä on Rush. Gerd Rush. Nyt Tseitsei aivan turhaa teki tuon virheen, mikä Schneider ohitti. Ja Schneiderkin pääsi, hän tippuu nyt pahasti, koska tuossa menee rytmi. Tässä on kuitenkin semmoinen tilanne aivan varmasti, että Jyrki oli päättänyt varmasti, että hän ei ole aina tippaakaan periksi. Ja nyt olemme Jyrki Järvilehdon auton sisällä kuvissa. Ja JJ:n ilme ei varmasti ole kyllä levollinen ja rauhallinen tällä hetkellä, nimittäin paino on aivan valtava ja Rosberg lähtee varikolta vauhtiin. Rosberg on jälleen radalla, mutta on kisan viimeisenä. Ja tässä nähdään tuo ohitustilanne jälleen Modena. Yrittää painaa, Jyrki painaa väkisin siihen päälle, mutta onneksi ei mene päin betoniseinää. Se tuosta olisi vielä puuttunut, mutta kyllä on vaarallinen tilanne. Ja tässä nähdään Gerd Ruschin onnettomuus. Ja tuosta autosta ei kalua enää tähän kisaan tule. Mutta tässä näkyy, miten hyvin nämä muurit kuitenkin toimivat. Vaikka voi luulla, että nyt autot kimpoilevat pitkin rataa, mutta hyvin on päästy eteenpäin. Ja sinne jäi myöskin Martin Racingin toinen auto, joka on Nannini. Nyt JJ hermot kurissa. Nyt ei mitään muuta kuin hermot kurissa, koska miehen kunto kestää. Hän on yksi kovakuntoisimpia tässä porukassa ja kohta alkaa näkyä fyysisen kunnon erot ja varmastikin nuo rengaserot. Toisaalta nythän saatiin uudet renkaat alle. Aivan, eli voitaisiin kerrata tuota sääntöä nimenomaan. Eli nyt näillä renkailla, joita käytettiin, viidellä renkailla, joita käytettiin aikaa jossa ja tuossa ensimmäisessä lähdössä, niin ne ovat nyt historiaa, ne ovat jo vaihdettu pois ja nyt ajetaan uusilla kumilla. Vielä jos analysoidaan tuota JJ:n ulosajoa, pientä ratavallikosketusta, niin siinä ei selvästikään tullut mitään tekniikkaa, mitä vika, kuten näkyy, etuspoileri on pikkasen irti ja toivottavasti vain nuo lasikuituosat ovat vaurioituneet. Näytti siltä, että renkaat ja renkaan kulmat eivät ainakaan vaurioituneet. Ja siellä on pace car radalla nyt sitten. Pace car radalla, eli se tarkoittaa sitä, että ilmeisesti tuo Gerd Ruschin auto on tiellä, kun Rosberg on tulossa jälleen kerran varikolle. Me keskeytämme hetkeksi aikaa näihin kuviin, kun pace car kokoaa autot yhteen, eli periaatteessa siitä voi olla Lehdolle hyötyäkin, nimittäin hän saa rauhoittua ja saa tuon ero kiinni noihin kärkiautoihin. Keltaiset liput liehuvat, toivottavasti siinä ei Lariini lähde Reuterin ohi, sen jälkeen hän saa mustan lipun. Eli keltaisiin lippujen liehumisiin lopetamme täältä hetkeksi ja palaamme suoraan lähetyksen hetken kuluttua. Näin hyvät katsojat, tervetuloa takaisin varsin suoraan lähetyksen Helsingistä. Ja tässä näette vielä uusintana kuvan, kuinka Jyrki Järvilehto menettää kärkipaikkansa tässä Helsingin ITC-osakilpailun toisessa startissa. Jyrki siinä otti vähän turhan tiukasti Stefano Modenan, joka yritti siitä ohi, mutta tuolla kyllä hermot ovat niin kovalla koetuksella kuin vain olla ja voi. Meidän kollegamme siellä haastattelevat Norbert Haukia, Mercedeksen johtaja, ja nyt sitten Keke Rosbergia, ja Keken päivä on ollut sysimusta. Hän ei ole nyt sitten päässyt kummassakaan lähdössä maaliin. Hän yritti tuossa lähteä, hän tuli varikolle, yritti lähteä, mutta se ei onnistunut. Moottori vaihdettiin tuossa tauon aikana ja se ei näyttävästi nyt sitten toiminut. Joo, näin se vaan on, mutta tilannehan on tällä hetkellä se, että pace car on radalla, eli tuo auto vetää letkaa perässään, eli kuskit kiertävät vielä rataa, odottavat uutta starttia. Toisessa lähdössä ehdittiin ajaa 6 täyttä kierrosta. Ja tässä sitten Niko, joka täyttää heinäkuussa 10 vuotta. On skarppina siellä seuraamassa isänsä vaiheita. Tänä iltana ei Rosbergin perheessä kyllä juhlita tätä kisaa, mutta Niko on mukava poika muuten ja ajelee kuulemma jo kartin autolla. Kyllä erittäin innokkaasti myöskin motocrossia. Ja jos näin läheltä pääsee noin pienenä seuraamaan tätä tapahtumaa ja näin huipputason kilpa-autolla, niin ei ole mikään ihme, jos tuosta miestä tulee vielä kilpa-autolla.
aikuisia. Ja tässä nimenomaan tuo Mercedeksen koko kilpailutoiminnan johtaja Norbert Haug, mies, joka reissaa niin Formula 1 kuin Indie-autojen kisatkin ja myöskin sitten nämä DTM ja ITC-kisat. Todellinen big boss. Kyllä, ja hänen on ehkä syytä olla tyytyväinen tässä vaiheessa, sillä Schneider on nyt toisena. Hän nousi myöskin JJ Lehden ohi tuon kolarin jälkeen. Ja Schneider on Mercedes-Benzillä toisena ja johtaa tätä ITC-sarjaa. Ja katsotaan nyt sitten, miten hänen käy. Mutta, ja siinä oli tuo Keken auto ja tuosta oli tuo takaspoileri irronnut. Ja sieltä on mennyt rikki noita aerodynaamisia osia. Ja aika mahdoton tuolla autolla, niin ainakaan kunnolla ajaa. Siinä näette muuten yhden ihan mielenkiintoisen tekstin, pienin kevennys tähän väliin Rosbergin auton kyljessä. Ensiksi siinä lukee Old Spice ja sen jälkeen Forever Young. No, kyllä Rosberg on nuori kaveri vielä hengeltään ilman muuta, kun siinä näytettiin vielä saksalaisen Gerd Ruchin auton törmäämistä betoniseinään. Tuo Gerd Ruchin törmäys aiheutti sen, että tuosta autosta ennen tuota törmäystä valui jotain öljyä ulos, että siitä tuli pitkä vana tuonne radalle ja siinä on nyt tuota valkoista kalkkia ja palkkia, jolla sitä on yritetty kuivata ja se saadaan imettyä pois tuosta radanpinnasta, mutta se on joka tapauksessa tulee olemaan aika lailla liukas kohta tässä radassa. Ja nyt JJ on varmasti jo pikkuhiljaa laatunut tuosta äskeisestä tilanteesta. Kyllä, se tuli hyvään paikkaan Jyrkin kannalta tuo kilpailun keskeytys, tai itse asiassa kilpailua ei keskeytetty missään nimessä, vaan tällä hetkellä vain koottiin autot yhteen ja jokainen kierros, mikä tässä ajetaan, niin siellä oli muuten öljylippu aivan oikein tuossa kohdalla. Eli sinä. Tosiaan kilpailu tai nämä kaikki kierrokset lasketaan mukaan yhteen, kun jälleen tulee tämä letka tästä meidän edestä, pääkatsomon edestä. Ja 7. kierros täyttyy tässä kisassa. Kierroksiahan ajetaan yhteensä 31 ja täytyy kyllä sanoa Jukka myöskin se, että kun me olemme seuranneet nyt kaikki osakilpailut sekä DTM että ITC-sarjassa MTV3 kanavalla, niin ilman kotiinpäin vetoa, niin tämä on ehdottomasti ollut mielenkiintoisin kilpailu tähän mennessä. Ehdottomasti kyllä. Ei siinä kyllä tarvitse kotiinpäin vetää, koska tosiaan on ajettu Hockenheimissa, Berliinin avuskilpailu oli katastrofia, Italiassa ei myöskään oikein päästy sellaisen kunnon taisteluun, mutta tässä kilpailussa on ollut dramatiikkaa, on ollut koko ajan säpinää ja tämä on tyypillinen katuratakisa ollut tähän mennessä. Täällä alkaa tuo aurinko paistaa siihen malliin, että lämpötila koko ajan nousee ja nousee. Ollaan pitkällä iltapäivässä, mutta kun kesäaika on, niin lämpötila nousee siellä. Giorgio Pianttakin seuraa tuolla takana silmälasipäiden kaveri, Alfan tallipäällikkö. Niin tosiaan lämpötila nousee aika paljon. Nyt varmasti ruvetaan kohta näkemään, miten hyvin tuo kunto, näiden kavereiden kunto kestää tuolla auton sisäpuolella. Nimittäin eilen keskustelin Michael Bartelsen kanssa, joka lähti tuohon ensimmäisen lähtöön paalupaikalta ja joutuu sitten keskeyttämään eikä ole enää mukana tänään, niin keskustelin hänen kanssaan. Hän kertoi, että tuossa kardaanitunnelin, eli tuon vaihdekeipin kohdalla, auton lämpötila on siinä pohjassa 120 astetta. Ja hänen tietojensa mukaan, niin parhaimmillaan hänen autossaan tuo lämpötila nousee lähes 100 asteeseen kilpailun aikana. Se tarkoittaa sitä, että mies ajaa todella nopeassa saunassa. Se on kyllä varmasti yksi maailman nopeimpia saunoja ilman muuta. Kun siellä samalla kuvan ulkopuolelta kerrotaan, että nyt tämä Alessandro Nannin autoa ollaan saamassa pois. Se oli tuossa kuljetusrekan lavalla. Eli siellä oli kaksi keskeyttänyttä romua radalla. Eli Nannin auto sekä Gerd Ruchin auto keskeyttänyt. Tähän ovat myöskin Michele Alvareto ja Keke Rosberg. Palataan näihin suomalaisiin saunaolosuhteisiin vielä sen verran, että kuten aikaisemmissakin lähetyksissä ollaan todettu, niin kannattaa seurata muuten tuota JJ:n ajoa sikälikin, niin hänen kuntoaan kilpailun jälkeen, nimittäin hän ajaa noin 15 astetta lämpimämmässä autossa kuin muut, koska tuo JJ:n auto on musta ja tunnetusti musta väri imee enemmän tuota lämpöä, kuten myös hänen ajohaalarinsa ovat mustat, joten mies on kyllä todella kovassa koetuksessa. Todella kovassa koetuksessa, mutta loistavasti Jyrki on avannut koko tämän kauden, nimittäin kyllä JJ:n ajot ovat olleet sekä DTM että ITC-sarjassa todella, todella mahtavia ja häntä arvostetaan tällä hetkellä erittäin paljon, joten voidaan sanoa, että toistaiseksi ainakin näyttää siltä, että siirto Formula 1:stä DTM-autojen pariin oli kannattava, kun tässä katsellaan sitten maisemia radan ympäriltä ja kuten näette, niin kaikki mahdolliset katsomopaikat ovat täynnä. Tunnelma on muuten samanlainen kuin viime viikonloppuna Monakossa, aivan samalla tavalla jokainen taso eri korkeuksilta on käytetty hyväksi, kuten näkyy laivakin kaikki. Ja tosiaan nuo laivat ovat hiukan erinäköisiä kuin tuolla Monakossa, mutta
Niitäkin tässä on. Muuten noita veneitä, hienoja veneitäkin tällä alueella on nähty, jotka ovat aivan tuossa tuon kutsuvieras katsomon takana, jossa on pieni tuommoinen kutsuvieras laituri. Ja kyllä täälläkin Helsingissä ja Etelä-Suomessa hienoja veneitä. Kyllä joo, ja kiva, että sinne on saatu vähän rekvisiittaa parkkiin. Siellä ne vieraat ovat tulleet omilla veneillä ja tällaista pientä glamourin poikasta tuohon väliin. Ja katsokaa nyt näitä katsomopaikkoja. Aika huikea nimittäin katsoa tuolta yläkantista suoraan. Mehän olemme hetkinen, oltaisiinko 4 metriä radan pinnan yläpuolella, joten tuo oli varmasti ainakin 40 metrin korkeudella. Ja tosiaan televisiokameroitakinhan täällä on kyllä todella paljon, ja televisioinnistahan vastaavat juuri saksalaiset, joiden toimittaja nainen Sabine on tässä meidän kuvissa, ja nyt on sitten Keke ja Niko. Niin tuo saksalaisryhmä, joka tämän televisioinnin pääasiassa hoitaa, mehän olemme mukana tässä omalla ryhmällämme, jonka kuvaa näemme juuri tässä, niin saksalaisryhmällä on käytössään 20 kiinteää kameraa täällä, ja kokonaisuudessaan tuo kameroiden lukumäärä täällä varikolla ja radan ympäristössä nousee tuonne 30. Ja reilustikin yli sen, koska täällä on monta uutistoimittajaa myöskin uutiskameraryhmää paikalla. Eli kyllä täältä tieto välittyy kuvanvälityksellä maailmalle koko tämän päivän ja tämän illan ajan. Parista toimittajaa ainakin akkreditoitu tänne, ja hyvin paljon halukkaita jätetty vielä ulkopuolellekin, koska ihan kaikki eivät mahdu tänne toimimaan, ja halukkaitahan olisi varmasti ainakin miljoona tänne paikan päälle. Toimittajat ja suomalaiset toimittajat varsinkin, jotka ovat nyt sitten haistelemassa monet ensimmäistä kertaa muuten tällaista kansainvälistä tunnelmaa, niin saavat hyvin nyt kuvaa siitä, miten homma toimii. Tämä on varmasti siis kaiken kaikkiaan tiedotuksen ja muukin asioiden puolesta niin erittäin tärkeä tapahtuma Suomelle, autourheilulle sekä myöskin ITC-sarjalle. Ehdottomasti, ja nythän sitten jatkokaavailuakin on kaikenlaisia, ja tuossa on jo vähän puhuttiinkin aikaisemmin, Kari Osulberg kertoi jonkun verran jo näistä jatkoista, ja saa nähdä, että tuleeko sarja sitten kasvamaan, niin kuin Kari vähän vihjasi, jopa maailmanmestaruustasolla. Kyllä FIA, eli kansainvälinen autoliitto, on hakemassa 3. maailmanmestaruussarjaa. Niistä ensimmäinen on Formula 1, toinen on ralli, ja haetaan 3. vaihtoehtoa. Se on ehdottomasti tällä hetkellä, tai se löytyy vakiautojen puolelta, ja sellaisia huuja täällä liikkuu, että kun tämä DTM-sarja on jakautunut 2 sarjaan, eli DTM:ään ja ITC:hen, niin voi käydä mahdollisesti niin, että ensi vuonna jopa ajetaan näillä autoilla ainoastaan ITC-sarjaa. Ja se on suuri muutos näille talleille, kuljettajille, mutta yleisölle kaikkihan säilyy samanlaisena. Se tarkoittaa sitä, että mennään askelta lähemmäksi EM- tai MM-tason sarjaa, ja silloin nämä autot vierailevat ehkä vähemmän tuolla Saksan puolella, mistä ne ovat lähtöisinkin, mutta sarja vain kansainvälistyy. Toivottavasti nyt sitten kuitenkin saadaan näihin asioihin ratkaisu nopeasti, koska tallit tekevät suunnitelmia. Keskustelin ennen kilpailun alkua tuon Arno Jensenin kanssa, jonka haastattelun näimme tuossa pikahaastattelun tuossa tauon aikana. Hän kertoi, että tässä on hyvin aikaa, nyt ollaan vasta tässä vaiheessa vuotta kesäkuussa, niin hyvin ehtii vielä suunnittelemaan. Tällä hetkellä koko ajan tallit ja ITR, joka järjestää tämän sarjan, ja FIA käyvät tiukkoja neuvotteluja tuon uuden sarjan ja sarjan kehittämisen kanssa, ja siellä Mika seuraa tilannetta. Mika seuraa tilannetta ilman muuta, ja Mikallahan on paljon tuttua täällä, tuttua väkeä nimenomaan näiden tallien ja tiimien kautta, koska samat kaverit ovat pyörineet muun muassa Formula 1-kuvioissa kyllä ja Formula 3-kuvioissa, joten kyllä Mikalla tuttuja riittää. Eli hyvät ystävät, jatkamme siitä tilanteesta, että nyt 9 kierrosta on ajettu 31, ja me odottelemme, kun romut saadaan radalta pois ja päästään jatkoon sitten tämän päivän toisessa startissa. Voitaisiin nopeasti kerrata tuon ensimmäisen startin lopputulokset. Christian Danner Alfa Romeo voitti, Stefano Modena 2, niin ikään Alfa Romeo kuski, Jyrki Järvilehto, JJ Lehto upeasti 3. ensimmäisenä ja parhaimpana Opel-miehenä, eli Jyrki on noussut Opel-kuskien 1. Se on todella rankka juttu, kun ottaa huomioon, että siellä on Roosberg ja Ludwig ja Reuter ja Dalmas ja vaikka ketä. No Reuter oli sitten 4. ja paras Mersu-kuski Bernd Schneider 5. Joo, katsotaan vaan tuota tilannetta. Kyllä siellä vielä pace car on, ja tässä muuten on meidänkin selostunut kuvassa tuossa ihan keskellä kuvaruutua. Eli me olemme tässä pääsuoran alkupäässä aivan täällä merenrannan tuntumassa. Janik Judici oli 6., Nicolas Larini 7., Alexander Grau 8., kun sitten pace carin valot ovat sammuneet.
Ja näin lähdetään vielä yhdelle kierrokselle. Ja startti on sen jälkeen valmis, eli nyt sitten viimeiset rankat 21 kierrosta. Mustalla Opel Calibrallaan Jyrki Jälvireto pitämässä suomalaismainetta yllä. On kolmantena tällä hetkellä radalla myöskin Markku Aleen, kolmantena toista tällä hetkellä. Ja Markku, jos pääsee ajamaan tämänkin startin loppuun saakka, niin Markku on erittäin lähellä pistesijoja jo. Toki pitää muistaa, että Markku Alenin takana ovat sellaiset kovat nimet kuin Kurtti Iim, Jannik Dalmas muun muassa ihan siinä takana. Keskeytyksiä kuitenkin tulee erittäin paljon. 16 autoa selvisi ensimmäisen startin maaliin ja keskeyttäneitä oli silloin 8, tarkemmin sanottuna 9. Niin kuin Markku tuossa tauolla sanoi, että flat out, eli kaasu pohjassa, kyllähän aikoo varmasti tehdä vähintäänkin samanlaisen suorituksen kuin Hockenheimissa. Silloin hän oli tässä toisessa lähdössä 11 ja nyt hän on jo 14, että anteeksi 13, niin se tarkoittaa sitä, että lähellä pistesijoja tässä ruvetaan pikkuhiljaa olemaan. Hetkinen, Markun paras tulos oli juuri 11. Aivan, aivan. Ja täytyy muistaa se, että tuonne 10 sakkiin pääseminen oli sitä DTM tai ITC-osakilpailu, niin se on kyllä niin kovan työn takana, että jokainen, joka pisteitä saa kerättyä, niin hänelle kyllä voidaan nostaa hattua, kun kuvassa on Alessandro Nannini. Mies, joka on tullut oikeastaan vaikeuksien kautta voittoon rankan helikopterionnettomuuden jälkeen, palannut jälleen rata-autoon, löytänyt tämän DTM-auton itselleen sopivaksi, ja Nanninin käsihän on erittäin pahassa kunnossa vielä tuon onnettomuuden jälkeen. Itse asiassa ihmettelenkin, miten hän pystyy pitämään ratista kiinni. Käsi on nimittäin, se näyttää ikään kuin surkastuneelta, on erittäin pienen näköinen ja sormet eivät liipu oikeastaan ole. Kyllä, mutta hyvin hän pystyy, hänellä on tehty erikoinen vaihteisto tuonne autoon, joten hän vaihtaa koko ajan niin, että vaihteita vaihdetaan ylöspäin, hän työntää vaihdekeppi ja sen vieressä hänellä on toinen keppi, jota hän myös työntää, sillä saadaan vaihdettu alaspäin. Näin vauhti kiihtyy pikkuhiljaa, lähdetään seuraavaan lähtöön. Näin Nannini pystyy hyvin ajamaan, hän vain tarvitsee toisessa kädessä enemmän voimaa. Ja nyt kaikki näyttää olevan valmista, kyllä! Stefano Modena, Mer Schneider ja JJ Lehto ovat siinä peräkkäin, sen jälkeen Manuel Reuter ja Nicola Larini. 20 kierrosta jäljellä ja nyt sitten katsotaan, miten JJ käy. Reuter puskee perään, Larini tulee ulkokautta. Jyrki pitää hyvin tuon paikkansa. Jyrki pitää paikkansa hyvin. Siinä Reuter jo kokeili, antaako Lehto tietä siinä, ei anna. Ja takaa tulee Nicola Larini, mies, joka on ollut kuin tykki koko viikonlopun, tehnyt todella mahtavia aikoja tuolla Martini Racing-tiimin Alfa Romeollaan. 20 kierrosta jäljellä. Jyrkillä on jo yksi palkintopallipaikka. Miten käy toisensa startissa? Nyt tässä on sikäli JJ:n osalta hyvä tilanne, nimittäin Reuter selvästi pikkasen hermostuu tuosta Larinin yrityksestä ja hän varmasti nyt keskittyy pitämään italialaiset takana ja JJ pääsee ehkä ajamaan vähän rauhassa. Nyt tähän jarrutukseen sen sijaan tultiin kyllä pikkasen lähempänä toisiaan, mutta mä luulisin, että JJ pääsee nyt vähän enemmän rauhassa ajamaan. Ja nyt sitten jännätään edelleenkin muun muassa näitä shikaani- ja rengaskosketuksia, niistä tulee siis rangaistus ja se vaikuttaa totta kai sijoitukseen todella paljon, kuten vaikutti ensimmäisessäkin kilpailussa. Se vaikuttaa, no en nyt tarkkaa sekuntimäärää osaa sanoa, mutta kyllä siinä parikymmentä sekuntia vähintään menee. Jyrki Järvilehto, JJ Lehto, oikeastaan pussasi vähän seinääkin, betoniseinää tuossa ensimmäisessä ohitustilanteessa ja auton peltiosasto on varmasti vähän solmussa kyllä, kun autot tulevat tästä alta ja siinä näytetään Jyrki Järvilehdolle ja JJ Lehdolle tuota taulua. Hän on 4,44 sekuntia. Stefan Modena on ykkösauto jäljessä. Nyt tulee Manuel Reuter ohi. Reuter tulee ohi ja niin tulee myöskin Nicola Larini. Tässä nyt on sellainen tilanne, että JJ hidastaa selvästi vauhtia nyt. Mutta tässä on sellainen tilanne, koska tuo etuspoileri on oli irti ja vauhti hidastuu. Nyt tapahtuu jotain vaihteet tai jotain. Joka tapauksessa niin oli juuri sanomassa, että kun JJ tuo spoileri oli irti, niin se vaikeuttaa auton ominaisuuksia kaarteessa selvästi. Niin sanottu downforce, eli tuo autoa alaspäin imevä voima on heikompi kuin tuo siiveke, että etuspuoleri ei toimi kunnolla. Siellä JJ on varikolla. JJ ajaa varikolle, onneksi pääsee välittömästi menemään sinne. En tiedä, hiljensikö hän tahallaan tuossa. Tämä oli muuten ilmeisesti sovittu juttu. Saattaa olla niinkin, että koska tuo etupää oli niin vääntynyt, että heti tuon kurvin jälkeen niin hän saattaa tulla varikolle. En tiedä, oliko näin, mutta vaikeaa siinä Jyrkillä kuitenkin oli. Ja meidän kameramme seuraa tiukasti sitten, mitä tuolla varikolla tapahtuu. Tässä nähdään vielä hidastuksena tuo ohitus.
Tässä näette TJ nousee ulos autosta. Todennäköisesti hän olisi kyllä ajanut hiukan kovempaa tuonne varikolle. En tiedä sitten kaikkein. Hän varmasti yritti tuossa ja näin se jäi kesken. Hyvin alkanut startti jäi kesken. Nyt me jännämme sitten suomalaiset tai Markku Alenia, mutta totta kai seuraamme kärjen tapahtumia, kun Nikola Lariini yrittää Manuel Reuterin ohi. Ja yrittää tässä aivan meidän alapuolella pääsuoralla ja nyt tulee pahaa jälkeä, nyt tulee pahaa jälkeä. Ei tule onneksi, Lariini pitää itsensä siellä takana, mutta ei anna Manuel Reuter kyllä tilaa. Ei anna Manuel Reuter missään nimessä tilaa. Modena ykkönen, sitten Schneider, Reuter, Lariini, Ludwig. Klaus Ludwig siis viidentenä, Uwe Altsen kuudes, Sandy Grau, Ellen Lohr, Jan Magnussen ja Christian Danner on kymmenentenä, Markku Alén 13. Tässä välissä on varmastikin nyt kiinnitettävä huomiota, kun Alén on ainoa suomalainen radalla, niin hänen kohdaltaan todennäköisesti kilpailutoiminta jatkuu vielä tällä kaudella. Nimittäin kuulimme tuossa juuri ennen lähetystä sellaisen huhun, joka on kertonut jo hiukan villinä täällä varikolla, mutta vahvistumassa edelleen sellaisen huhun, että Markku olisi ajamassa vähintäänkin Portugalin osakilpailun, ja se on hieno asia. Se on todella mahtava asia, että Markku Alén haluaa ilman muuta olla mukana. Tässä autokilpailuluokassa hän on päässyt tähän erittäin hyvin mukaan ja oppii koko ajan lisää ja tulee toivottavasti saamaan sellaisen kaluston, jolla sitten ollaan kärjen tahdissa. Stefano Modena johtaa, Ber Schneider kakkosena ja Manuel Reuter kolmantena, eli Alfa Romeo, Mercedes ja Opel. Tässä on tiukka nyt sitten tehdastallien välinen taistelu. Modena, Schneider, Reuter. 14 kierrosta tulee täyteen, eli 17 on vielä jäljellä. Hyvät ystävät, me pidämme pienen tauon tässä välissä ja palaamme suoraan lähetykseen heti kuluttua, kun siinä todella tiukasti taistelevat Reuter ja Lariini. Seurataan vielä tämä tilanne loppuun saikka. Manuel Reuter pitää tuon kisan kolmospaikkansa, mutta Lariini on nyt kyllä päättänyt painaa väkisin sieltä ohi ja kosketuksilta ei voida välttyä. Lariinin etupäästä näkee, että tuo kosketus äsken, se oli kova. Se oli kova tuo kosketus ja kyllä etupää alkaa olla hajalla. Me jännäämme, kestääkö Lariinin auto, kestääkö Reuterin hermot ja palaamme suoraan lähetyksen hetken kuluttua. Tervetuloa takaisin iltapäivän kuumaan moottoriurheilutunnelmaan Helsingin ITC-kisaan. Täällä dramatiikka on aivan yllin kyllin, hyvät katsojat, nimittäin järjestyskärjissä on muuttunut. Stefano Modena poikittain radalla ja varikolla ja Ber Schneider. Ber Schneider myöskin ajoi hieman holtittomasti. Tässä nähdään, kuinka Ber Schneiderin auto tulee poikittain sieltä hipojen ratavallia. Tämä johtuu siitä, että Schneider ajoi edellisen shikanin, se rengas kasaan ja auto meni poikittain. Ja tässä vaiheessa tuo Schneiderin auto on jo aivan huonossa kunnossa, että ne renkaat ovat ihan linkussa siinä. Eli Mersun epäonniseen kun jatkuu, siinä oli Stefano Modenaakin näytetty. Nyt on 18 kierrosta ajottu. Kärjessä Opel Calibra ja Manuel Reuter. Nikola Lariini Alfa Romeollaan on kakkosena tiukasti siinä Reuterin perässä. Tässä tulee kärki kaksikko. Tässä näytetään vielä tuo Schneiderin renkaisiin ajaminen. Tuo shikaani on todella paha. Ja tämän jälkeen Schneider törmää tuohon betonivalliin. Kolmantena on Sandy Grau Mercedeksellään. Sen jälkeen Jan Magnussen Mersulla. Eli tuossa Mersumiehet Grau ja Magnussen uhkaavat nyt sitten Lariinia ja Reuteria. Tilanne on Opel-kuljettajien kohdalta se, että Reuter on ainoa, joka on mukana enää, koska Klaus Ludwigin peli varikolle tuossa hetki sitten, joten tiukille menee Reuterin kannalta. Jos voitto nyt irtoaa, niin mikä sen parempi, kyllähän vain yksi voittaja on mahdollinen. Ja tässä näin Jan Magnussen, nuori tanskalainen, ajoi siinä Sandy Graun ohi, eli Jan Magnussen on noussut kolmanneksi. Uwe Altsen, numero 22 tässä vihreällä Mersullaan, on hyvin taistellut, oli välillä kolmantena, on nyt viidentenä. Ja Jukka Milt lähtee nyt sitten varikolle meidän varikkokameran kanssa seuraamaan suomalaistunnelmia. Eli toivottavasti hetken kuluttua sieltä saadaan JJ Lehdon kommentteja myöskin. Ja ehkä vaikka Keke Roosbergin kommentteja. Keke on tuolla varikolla, sieltä ei pois pääse kilpailun aikana missään nimessä. Markku Alén on siellä 12, eli Markku on ajanut todella tasaisen varmasti. Hänen kierrosaikansa ovat tuollaista 3 sekuntia hitaammat kuin aivan tiukimman kärjen, mutta siinä lähellä olevat kaverit ajelevat suurin piirtein samanlaisia kierroksia. Itse asiassa Mailender, joka on Markkua edellä, ajaa tällä hetkellä 2 sekuntia hitaampia kierrosaikoja.
Manuel Reuter johtaa. Nyt tulee 19 kierrosta täyteen. Sitten Larini, sitten Magnussen, Grau, Altsen, Danner, Ellen Lohr upeasti seitsemäntenä. Ellen Lohr, joka joutui siis keskeyttämään ensimmäisen startin, on noussut ihan tuolta peräpäästä jo seitsemänneksi. Kurt Tiimel, Jack Speed Mersulla on kahdeksantena. Gianni Gudicilla on ongelmia, hän on pudonnut yhdeksänneksi, oli tuossa jo kuudentena. Kymmenes auto ei ole vielä tullut 19 kierroksen kohdalle. Nyt tulee Stig Amthor on kymmentenä, sitten Mailänder ja Markku Alén. Alén on Mailänderiä perässä 0,3 sekuntia, eli aivan Mailänderin puskussa kiinni. Tässä kuitenkin kärkipari Manuel Reuter ja Nicola Larini. Larini on tosiaan, kuten aikaisemminkin sanottu, ollut täällä viikonloppuna todella varma aikaajoissa ja nostattanut Alfa Romeon päällikön Giorgio Pianta mielialaa monesti otteellaan. Pystyykö Larini nyt sitten hermostuttamaan Manuel Reuterin vai onko näin, että Reuter on sen verran kova luu, että pitää tuon kärkipaikan itsellään. Tänä vuonnahan DTM-kisojen voitot ovat menneet itse asiassa kaikki Mercedekselle, kuten myöskin ITC-kisan eli nuo Mugellon voitot, joten nyt uusi voittaja on erittäin lähellä. Eli tuleeko tästä kauden ensimmäinen voitto joko Alfa Romeolle tai joko Opelille? Se olisi todella mielenkiintoista ja ihan vain ei mitään Mercedestä vastaan, mutta tasoittaa sarjaa ja saadaan uusia voittajia. Manuel Reuterhan tuli mukaan DTM-sarjaan 2 vuotta sitten, silloin kun Opelin tiimi Just juuri tuli mukaan. Ajoi pari viimeistä osakilpailua, Reuter oli silloin testikuljettajana. Ja viime kaudella hän oli Opelilla sitten koko pistesarjan 8. aivan tuo. Katsomo tuosta antaa kyllä kovat aplodit, koska Markku Alén nimenomaan ansaitsee tänään kyllä taistelijan maljan, jos mies pääsee pisteelle. Hän on siis ajanut Maseraattilla kaikki harjoitukset, kaikki kilpailut jo eilen. Hän on ajanut tällä DTM-autolla, CL1-luokan autolla, kaikki harjoitukset, kaikki kilpailut. Uskomaton mies, kunto on Markulla kova ja tahto, ennen kaikkea tahto. 2 kierrosta matkaa maaliin. Nicola Larini on nostamassa italialaiset jälleen kunniaan. Nimittäin Alfa Romeon alkukausi oli todella, todella vaikea ja paha. Nicola Larinihan voitti DTM-sarjan koko sarjan vuonna 1993, kun samalla Klaus Ludwig kävelee tuosta varikon edestä ja heiluttelee siinä faneilleen ja jakaa nimikirjoituksia. Viikonloput ajot on ajettu, joten nyt ehtii sitten tehdä vähän muutakin. Larini tosiaan, suuri Alfa Romeon tähti. Kun Alfa Romeo tuli mukaan DTM-kilpailuihin, niin Larini oli juuri se mies Alessandro Nannin kanssa, joka kiidetti Alfa Romeon voittoon mahdollisimman usein. Ja silloin se oli punainen paholainen tälle vuodelle, tuo Martini Racing-tiimin muutos muutti näiden autojen värit, mutta sama Alfa Romeota, nämä kaikki ovat samaa konsernia ilman muuta. Larini tulee pääsuoralle hetken kuluttua ja sitten alkaa tämän viikonlopun viimeinen kierros. Näin se on. Kyllä on ollut mahtava viikonloppu. Perjantai, lauantai ja tämä sunnuntai Helsingissä omalla kotikentällä. Täällä on tapahtunut todella paljon. Uskon, että kansa on kyllä tosi tyytyväinen ja toivottavasti myöskin te siellä television ääressä. Nimittäin tämä on ollut uskomaton kokemus. Siinä Ellen Lohr ja sen jälkeen Manuel Reuter. Eli Reuter yrittää vielä parantaa sijoitustaan. Hän on kuudentena ja Lohr viidentenä. Nyt sitten viimeistä kierrosta ajetaan. Larini, Magnussen, Grau, Altsen. Siinä tämänhetkinen maaliintulojärjestys ja Reuter rohittaa Ellen Lohrin. Reuter nousee viidenneksi, Lohr kuudes. Ja sen jälkeen jännämme Alénin Markkua, joka tulee kohta viimeiselle kierrokselle. Otan nyt Markku iisisti. Nicola Larini. Hänen pitäisi jo pikkuhiljaa kaartua juhlivan yleisön eteen tänne pääsuoralle ottamaan Alfa Romeon ensimmäinen voitto tänä vuonna. Larini ei varmasti ota yhtään riskiä enää missään vaiheessa. 13 sekuntia Magnussenin eroa. Siinä Giorgio Pianta, Alfa Romeo pomo, todellinen isähahmo, muun muassa Markku Alénille ja kaikille Alfa-kuskeille. Sieltä varmasti kyllä muutama ilonkyynel tulee, nimittäin Alfan taival on ollut tosi tuskainen kyllä näiden uusien autojen epäonnistumisia ja kaikkea tällaisten kanssa koko vuoden. Alfa Romeolle suo tämän voiton ilman muuta.
Opel on sitten ainoa automerkki, joka ei ole pystynyt vielä osakilpailun voittoon, mutta sekin aika tulee ihan varmasti. Nikola Larini, Helsingin kilpailun historiallisen toisen lähdön voittaja maalissa. Ja Alfa Romeolla juhlitaan. Alfa Romeolla juhlitaan. Nikola Larini on erittäin mukava mies, todella positiivinen. On aina valmis vastaamaan kysymyksiin. Ja maali tulee sitten Mercedeksellä Jan Magnussen. Ja sitten Mercedeksellä Sandy Grau. Ja Mercedeksellä Uwe Altseen. Ensimmäinen Opel. Paras Opel tänään on Manuel Reuterin Opel. Mersu on loppujen lopuksi sittenkin varmasti erittäin tyytyväinen tähän tulokseen. Mercedekselle toinen, kolmas ja neljäs tila tässä toisessa startissa. Bert Schneider oli viidentenä ensimmäisen startin paras, joten Mersu paransi koko ajan. Luotettavuutta löytyi johtotähdestä sen verran, että maaliin tultiin varmasti ja korkeille sijoituksille. Kurt Tiimo maalissa. Missä on Markku Alén? Ottaako Markku Alén historialliset ensimmäiset pisteensä? Kiitoksia Marko Sjöberg, kiitoksia teille hyvät katselijat. Lähetysaikamme alkaa pikkuhiljaa päättyä. Kilpailuaika venähti jonkin verran. Emme tähän lähetykseen saaneet sittenkään Robert Lappalaisen kommentteja. Robert on joutunut tuonne palkintoseremonioiden pariin. Mutta me tulemme näkemään ruutulipussa palkintoseremoniatilanteet. Ja sieltä tulee Robert Lappalainen, kilpailun idean isäntä. Ja otetaan hänen lyhyet kommentit tähän vielä. Noin Robert, tervetuloa tähän estraadille. Viimeiset autot pärähtävät tuolla maaliin. Mies huokkuu tyytyväisyyttä. Tule tälle toiselle puolelle. Mikä on, päästiinkö tavoitteisiin? Kyllä mä uskon, että me päästiin. Mutta meillä oli hyvä tuuri, että oli näin kaunis ilma. Ja todennäköisesti meillä on 110 000 katselijaa ollut viikonloppuna. Sehän on mahtava saavutus kaiken kaikkiaan. Kiitoksia teille hyvät katselijat. Näin päättyy lähetykset täältä. Tämä viikonloppu jää suomalaisen moottoriurheilun historiaan eräänä suurimmista tapahtumista. Tuskin kukaan uskoi, että tänään ensimmäisenä kesäkuun viikonloppuna täällä ajetaan todella kansainvälinen kilpailu ja vielä kaikki tuntuu onnistuvan hyvin. Viikonloppu Helsingin Sörnäisissä on paljon muutakin kuin pelkkää autokilpailua. Tuntuu jopa siltä, kuin pääasia olisi jossain muualla. Mikä on? Sitä on todella paljon. Idean isä Robert Lappalainen voi olla ylpeä kokonaisuudesta. Ehkä te ette huomaa sitä, mutta mä huomaan niitä virheitä ja puutteita. Meillä on 1400 ihmistä tässä organisaatiossa. Tieto ja viesti ei ole ollut niin kuin perille menevää ja siinä on niin kuin ongelmia. Mutta mä tiedän sen kokemuksesta, että joka puolella maailmaa, kun järjestetään keskellä kaupunkikilpailu, nämä samat ongelmat on niissä myöskin. Että mä tiedän sen, että kun mä olin siellä USA:ssa, niin Dallasissa, Denverissä, Phoenixissa, ihan samat ongelmat. Mutta tää oli mulla tiedossa. Päivän pääkilpailusta saadaan esimakua, kun Maseratit pääsevät vauhtiin. Ensimmäinen takaisku koetaan, Gianni Ciudini täräyttää Markku Alénin ohjaaman Maseratin perään. Tämä pusu muotoilee Markun auton uuteen tyyliin. Ja eipä kestä kauaa, kun helsinkiläinen joutuu keskeyttämään. En mä ymmärrä, että Sanilla oli varmaan tiltti päällä, koska se ei jarruttanut itse ollenkaan, vaan se otti musta. Ja mä olin sitten suoraan seinään sementtiin. Aika kova pusu oli, täytyy myöntää, että mä en odottanut ollenkaan. Se on tuttu kaveri sulle, mitä meinaat sanoa kisan jälkeen? Ei mitään, että mä luulen, että pomo oli jotain, eihän se mitään, mutta se on niin tyhmää. Koska noi kisa oli niin alussa, että voit ajaa ihan rauhassa, mutta se jävi varmaan sen verran kuumana. Mutta ei hätää, italialainen kärjessä ajava Ermanno Martinello oikaisee sikanin ja saa stop and go rangaistuksen. Se pudottaa miehen kärjestä. Ja kun Federico Amore osuu reunavalliin, huomaavat suomalaiset Jari Nurminen ja Jussi Varjosaari olevansa kaksoisjohdossa. Tarkka ajo pitää suomalaiset kärjessä. Näin asetelmat säilyvät maaliin saakka ja Nurminen ottaa voiton. Ei ollut tiukkaakaan. No, aluksi oli vähän, mutta kyllä mä päätin, että mä säästän renkaat ja jarruin. Mä ajattelin, että kyllä ne aloittaa kuitenkin vähän liian kovaa, että niillä on paineet italialaisilla. Mä vähän seurasin, mutta toisaalta sitten taas toi vanhaukko Jussikin painoi koko ajan takana, niin että pakko oli pitää vauhtia. Aika kova kisa. Oli hyvä kisa, joo. Koko ajan joutui tsemppaamaan. Aika kiva fiilis täällä. Upea. Ja tää rata on niinku, tää on, mä sanon, että se mikä tässä on parasta, niin mä voin vetää Sörnäisten rantatiellä melkein 200, enkä saa sakkoja. Kolmantena palkintokorokkoille kipuaa Gianni Ciudici, mies joka tönäisi Alénin ulos. Ja kun kilpailun makuun päästiin, annetaan Jukka Puotilan kertoa, mitä mies miettii Opel Business Cupin lähtöruudukossa. Katso vähän Aaken ajolinjoja ja silloin aika käresessä pysyy perässä. Ja hänen edessään hän seisoo Aake Kalliala. Utittaako vatsan pohjaa?
Kyllä nyt voi sanoa, että kutittaa kuule vähän muustakin paikasta. Tuolla puotilla aika lähellä takana, uutke tökkää perään. Ei varmaan tökkää, että kyllä se tuolla takana kestää. Ja lähtö Business Cupissa on kuin oikeassa autokilpailussa. Eli yritystä on, vaikka ohjaimissa ovat kuljettajat, joilta käytännössä puuttuu kilpailukokemus. Voittaja on Jean-Claude Prévost, Kalliala on toinen ja Billy Carson kolmas. Ja sitten onkin enää odotettava päivän päätapahtumaa. Keskeyttämään. No ei siinä mitään, hyvä startti ja kiva johtaa kisaa vähän aikaa. Vuodena pääsit sinne väliin vähän se, jos työnsi mua perästä, niin se auto lähti väärään suuntaan. Ja on sen verran kovaa tuohon sementtiin, että siitä taittui vähän etupää jousitus oikein puolelta, että se oli vähän yliohjaava noihin vasempaan mutkiin. Ja kyllä se oli suhtkot hyvä vielä silti, että pystyi pitämään niin kuin manuelin takana siinä, ei mitään hätää. Mutta sitten sit vaan niin toi oli niin öljyinen toi viimeinen mutka ennen lähtöä maalisuoraan. Muutenkin se autolla oli vähän semmoista taiteellista, että se vaan lähti vähän yli siitä peräirti ja osui kaiteeseen ja vetoakseli pois. Vaikka suomalaisia keskeyttää, yksi pääsee maaliin. Hän on Markku Alén, joka ottaa ensimmäisen pisteensä. Hän sijoittuu kymmenenneksi. Nikola Lariini voittaa. Jan Magnussen tuo Mersulle lohtua sijoittamalla toiseksi. Ja Sandy Grau on kolmas. Kaksi. Keke Roosbergin päivä synkkeni heti ensimmäisen lähdön alkukierroksilla. Keke ajautui puhtaalta ajouralta sivuun ja jarrutuksessa pyörät lukkiutuivat. Seuraus oli tyly, hän törmäsi tallitoverinsa Klaus Ludwigiin ja molemmat joutuivat lopulta keskeyttämään. Nopean radan hidasteeksi rakennetut shikaanit aiheuttivat ongelmia. Hidasteita kiertäessään Mihail Bartels törmäsi betoniaitaan, öljyt valuivat radalle, joten seuraava varttitunti köröteltiin turva-auton pace carin perässä. Alfa Romeon leirissä ei turhaan odotettu Helsingin kilpailua. Sörnäisten syheröisillä kaduilla nelivetoisella italialaisautolla vallattiin paalupaikka sekä molempien lähtöjen voitot. Mihail Bartels sai kunnian ajaa vakioautouransa ensimmäisen paalupaikan Suomessa. But the circuit it's very nice done, so the rhythm is quite nice compared to Singen, which is a street circuit in Germany. They did a really good job here, and as I said, I think this is one of the big events in the ITC or DTM calendar for the future. Kolmen päivän aikana huimaan 110 000 noussut yleisömäärä on ennätyslukema C1-luokan katukilpailuissa. Kotikatsomon edessä JJ Lehdon kolmas sija sai kansan hurmioon, ja hänen osakkeensa Opel Team Jöstillä vain paranivat entisestään. I'm very happy JJ drives for us. He's a nice people. He's a fast driver, and he needs some experiments in future. I mean, the next 2-3 races, except with a new car. And I think in after 3 races, everybody is happy with JJ and himself. I'm also, I think. Talleille ei juuri kielteisiä asioita jäänyt mieleen. Varikon ahtautta ja matkaa sieltä radalle arvosteltiin, mutta siihenkin alkoi löytyä ratkaisumalleja tulevaisuutta ajatellen. Viime hetkellä rakennetut shikaanit herättivät keskustelua. Jotkut saivat niiden vuoksi jopa turhaan rangaistuksen. Yannick Dalmas osui rengaspinoon, mutta rangaistuksen kärsii silti samannäköisellä Opelilla ajanut Manuel Reuter. Myös Mercedes-Benz-kuljettajille shikaani aiheutti hankaluuksia. Tämä tilanne toi Ben Schneiderille rangaistuksen vaarallisesta ajosta. Kaksivetoiset Mersut tulivat Suomen alta vastaajina, mutta toisessa lähdössä Jan Magnussenin ja Sandy Graun palkintopallin sijat korjasivat tilanteen. He did a fantastic job. So it was really a big effort he made so far. And he convinced us to come over, and I think he got it. And we helped a lot, and I think this race will have a big future. We have had some troubles with the chicanes, but this is not his job. Varikkovieraista eniten huomiota keränneen Mika Häkkisen käyttöä näytösluontoisesti kokeilemassa legendaarista hopeanuolta ei Keke Roosberg pysty pitämään näppejään erossa autokaunottaresta. On aika makea potta. Se on hyvä. No. Juan Manuel Fangion vuonna 1955 ajama Mersu panee nykykuljettajat miettelijäksi. Tehoa on 290 hevosvoimaa ja parhaimmillaan etumoottorinen Formula 1 liikkuu jopa 290 km/h, mutta autossa ei ole edes turvavöitä.
Olihan siinä pala historiaa käsissä. Olen yksi niitä maailman kalliimpia autoja varmaan. Oletko ennen ajanut tätä? En ole koskaan. Aika levällä istutaan. Mä kävin kokeilemassa. Joo. Ah, se vähän kun kardani menee jalkojen välistä, niin tulee aina mieleen, että se kardani katkee. Kulmatta DTM osa kilpailua. Ja tämä paikka on sitten Norrisring ja paikka on Nürnberg. Ja tässä samalla katsomme uutisia tuolta radalta. Volker Strycek tässä Opelilta kertoo juuri, kuinka Opel on ottanut käyttöön täällä Norrisringillä uudet nestejäädytteiset tai oikeastaan vesijäädytteiset jarrut, koska tämä rata vaatii jarruilta hyvin paljon. Eli hetken kuluttua starttiin ja käymme läpi sitten, kun kuvaruutu meille näyttää lähtöjärjestyksen. Ja tässä vaiheessa, kun käydään tuota tekniikkaa vielä läpi, niin oikein hyvää juhannuksen jälkeistä elämää kaikille. Ja näin moottoriurheilun parissa sitten päästään ikään kuin normaali päiväjärjestykseen. Käydään vielä läpi tätä jarrujärjestelmää. Tässä näkyy tuo veden kierto tuosta jarrusatulasta. Ja se tarkoittaa sitä, että tuolla jarruihin tarvitaan erikoisjäädytettä ja se on kylmää vettä, joka tuolla kiertää. Ja tässä esitellään tätä kokonaisjärjestelmää. Se on tosiaankin otettu ensimmäistä kertaa käyttöön täällä Norrisringillä. Tämä on rata, joka ehkä eniten vaatii näistä kaikista radoista jäädytystä jarrulle. Kuten näette, niin nuo jarrulevyt, eli tuo iso kiekko tuossa, se on metallia eikä hiilikuitu, kuntoon tuo sama auto myös tänne Norrisringille. Sitten kuvassa onkin jo Team Roosbergin Klaus Ludwig. Ja siinä näkyy tuo hauska tarra, mikä tuossa, hauskat tarrat, mitkä ovat noissa Opeleissa. Keke lupaa siinä tarrassa jarruttaa aikaisemmin, niin hehän törmäsivät keskenään tuolla Helsingissä. Ja tämä on sitten jo kansainvälistä naiskauneutta, sehän kuuluu myöskin näihin DTM-kilpailuihin ja niiden rekvisiittaan. Ja tässä tosiaan sitten lämmitellään ikään kuin myös tätä tunnelma puolta ennen kisan alkua. Norrisring tosiaan Nürnbergissä. Bayern Münchenistä 100 kilometriä, kun tässä on jo Jyrki Järvilehtokin kuvissa vielä leppoisissa iltatunnelmissa. Tämä on varmasti eilisiltainen juuri. Sarja hallitsee FIA ja tätä DTM-sarjaa ITR-järjestö. Ja tässä lähdetään menemään nyt sitten tuota rataa. Istumme siis Christian Dannerin kyydissä. Dannerihan pitää tätä kilpailua yhtenä kotikilpailuna. Siitä voidaan puhua myöhemmin. Mutta käydään tuo rataa läpi, eli ajetaan tuota pääsuoraan, käännetään tiukka vasen, joka ajetaan kakkosvaihteella. Lähdetään kiihdyttämään loivaa. Se rata kaartuu koko ajan loivasti vasemmalle. Vaihdetaan vaihteita kolmoselle, neloselle, tullaan tähän chikaanin oikealle. Tässä käytetään kolmosvaihdetta. Lähdetään vasemmalle jatkamaan, taas tulee suora. Suoran pätkä vaihdetaan neloselle, vaihdetaan vielä vitosellekin. Näissä vaihdelaatikoissahan on 6 vaihdetta, joten päästään vitoselle asti. Käännytään tuonne oikealle ja sitten tulee erittäin tiukka vasen kaari, jossa käytetään jopa ykkösvaihdetta. Sen jälkeen lähdetään taas kiihdyttämään, vaihdetaan kakkoselle, kolmoselle, tulee vasen, käännetään vasempaan ja päästään tänne pääsuoralle, jonka päässä... Startin DTM-sarjassa, koska Berliin saettiin vain yksi startti. Autot kiihdyttävät tuohon pääsuoralle ja muodostelma näyttää olevan hyvin koossa. Siinä meni mustalla autollaan Jyrki Järvilehto. JJ:n auton tuntee todella hyvin, kun sitten ollaan valmiina hyökkäämään ensimmäiseen kurviin Norrisringin. Kisa on alkamassa. Sadekelin kisa. Kauden ensimmäinen sadekelin kisa. Berschneider ja Mikael Bartels siinä kärjessä. Mikael Bartelsin auto on tuo oranssi. Berschneiderin hopeavärinen Mersu ja Keke Roosberg tulee sieltä aika hyvän startin saaneena tuolta oikeaa laitaa. Keke Roosberg yrittää ajaa siinä. Jannik Dalmasin ohja onnistuu. Keke on tällä hetkellä 1, 2, 3, 4, 5. On aivan siinä tiimin vieressä, kun sitten kaksi autoa törmää yhteen. Siinä ovat tallikaverit Frankitti ja Schneider. Mersut pihalla ja Keke Roosberg on kolmantena jo. Taistelee tuossa Mailänderin vieressä. Mikael Bartels pysyy kärjessä. Mikael Bartels Alfa Romeollaan. Sitten siinä on tiime keltaisella Jack Speed Mersulla ja Keke tulee todella hyvin. JJ on tässä joukon hännillä, ei ole parantanut paljon asemiaan. Ovat vaikeuksissa, Mersuja ei ole lähimailakaan muita Mersuja muuten, joten Mercedeksen viikonloppu näyttää olevan toistaiseksi ainakin sysivusta. Keke ei aivan pääse siitä ohi, yrittää väkisin Kurt Tiimin ohi ja pääsee. Roosberg nousee viidenneksi, Klaus Ludwigkin yrittää tulla samasta putkesta läpi. Jannik Dalmas on siinä ensin ja sen jälkeen Klaus Ludwig. Upea taistelu neljän auton välillä. Ja tuosta Kurt Tiimin ajosta näkee juuri sen, että Mercedeksellä on ongelmia. Oikeastaan kaikilla talleilla ja kuljettajilla on ollut sama lähtökohta, kun sieltä tullaan, onko Manuel Reuter? Kyllä, Reuter tulee varikolle. Jannik Dalmasia, ja nyt tässä tulee sitten mielenkiintoinen kisa, jos Ludwig ohittaa Dalmasin. Sen jälkeen Ludwig on Roosbergin perässä, ja mitä sitten tapahtuu?
Dalmasihan on erittäin suuri sankari. Ja siinä menee ohi. Ja siellä Ludvig pääsee hienosti ohi. Dalmas on ollut tämän viikonlopun aikana aikamoinen sankari tuolla varikolla, koska hän voitti J.J. Lehdon kanssa viime viikonloppuna tuon Le Mansin legendaarisen 24 tunnin ajon, kun sieltä Schneider taitaa tulla nyt sitten varikolle. Paalulta lähtenyt juu, Ben Schneider. Ja niin, puhumme J.J. Lehdosta juuri, jonka sijoitus tällä hetkellä saamme sen kohta tuolta varikolta tietää. Hän on noussut jo 12, se on aika hienoa, pikkuhiljaa päästään eteenpäin. Tässä on muutama auto mennyt varikolle ja muuta. Tosiaan Dalmas ja JJ ovat aika muuta. Christian Danner on mitä ilmeisemmin siinä Jyrkin perässä. Aivan oikein Christian Dannerin auton sisältä kuvaa. Jyrki Järvilehto, Ellen Lohr, Christian Danner todella kovassa sumpussa. Tässä taistellaan nyt kovaa ja näyttää, että Christian Dannerin Alfa Romeo kulkisi kovaa. Jyrki on vähän vaikeuksissa tuossa, mutta toisaalta Ellen Lohr hidastaa siellä edellisessä, kun Danner ohittaa Lehdon. Danner ohittaa Lehdon todella tiukasti. Onneksi Jyrki ei siinä tällä kertaa lähtenyt kolisottelemaan peltiä Dannerin kanssa. Mutta erittäin tiukka ohitus tuo silti oli ja Danner tulee myöskin Ellen Lohrin ohi. Tässä näkee Alfojen etuna on ehkä nyt tällä hetkellä myöskin se, että heidän jarrunsa. Alfahan on nyt viimeiset pari vuotta täällä hallinnut täällä Norrisingillä. Palaamme vielä siellä. Reuterin autoa yritän korjata tuohon seuraavaan lähtöön. Aikamoinen säpille tuolla varikolla kyllä. Kuten näette, niin ihmisiä on todella paljon ja sehän kuuluu tähän DTM:ään, että myöskin yleisö pääsee. Ja siellä tehdään sitten Rosbergin autoon renkaanvaihtoa tuohon, eikä nyt jotain on tapahtunut. Nähtävästi siellä voi olla nyt jotain juuri noita jarruongelmia. Ja auto laskettiin alas, että yksi rengas puuttuu kokonaan. Ai pientä sähläystä. Ja yhden virheen Team Rosberg on tänä viikonloppuna tehnyt. He eivät päästäneet Klaus Ludwigia tuossa ensimmäisessä aikajossa toista kertaa radalle. Ja siksi hän tippui pois tuosta. Ja siinä onkin osuttu aika pahasti näköjään. Kekin on osunut johonkin pahasti. Tosiaan Ludwig tippui tuosta top qualifying, eli tuosta 15 parhaan joukosta. Ja siksi hän joutui rämpimään ikään kuin tuolla B-lohkossa. Betonivalliin ja kyllä siinä kun tiimin valot vilkkuvat, mies yrittää saada autoa vielä käyntiin, mutta perä on aikamoisen rutussa näköjään ja vähän auto liikkuu ja tässä nähdään tuo tilanne uudestaan. Kyllä, perä lähtee luisuun ja sitten miestä viedään. Kurt Thiem on koko viikonlopun sadatellut sitä, että tässä radassahan on vain muutama kaare ja pari suoraa ja miksi hän ei saa tuota autoa sopimaan, hän ei itsekään oikein tiedä. Tässä hän osuu oliko se Nanninin autoon? Larinin autoon korjaan tai Larini osuu hänen peräänsä ja siksi tuo pyörähdys. Hän on koko viikonlopun tosiaan sadatellut sitä, että auto ei istu millään rataa ja nyt kävi näin. Kiinnittäkääpä muuten huomiota myöskin siihen, että osa noista autoista käyttää valoja, että sen verran on pimeätä tuolla, että ehkä se on jo turvallisuuden kannalta hyvä, että nuo ajovalot ovat päällä. Kuten tässä tiimin autossa. Kurt Thiem linkuttelee aikana huomattavasti paremmiksi kuin Michelinit. Varsinkin takavetoisilla, eli Mersuilla, jotka käyttävät Michelinia, niin nuo renkaat ovat olleet ongelma, mutta Bridgestone tuntuu toimivan aika hyvin tällä radalla, kun siinä on muuten Formula 1 tuttu. Nyt tuli aivan. No kyllä se sieltä tulee vielä. Bert Schneiderin ajoa tässä kierros käynnissä. Viimeinen kierros käynnissä. Ja Bartelsin autossa on ilmeisesti jotain ongelmia. Bartels jälleen viimeisellä kierroksella joutuu hiljentämään. No Johan Bartelsilla nyt on huono säkä näissä kisoissa. Hänellä on viimeisellä kierroksella ongelmia, mutta Klaus Ludwig tulee ilmeisesti pitämään kakkostilansa, kun Bartels joutuu keskeyttämään viimeisellä kierroksella. Christian Danner kuitenkin tulee ykkösenä ruutulipulle aivan hetken kuluttua. Tuossa tuo S-mutka takasuoralla. Sitten lähdetään viimeiseen kovaan kurviin ja kaarrutaan pääsuoralle. Christian Danner ottaa kauden ensimmäisen DTM-osakilpailun voittonsa. Christian Danner maalissa ykkösenä, Klaus Ludwig kakkosena. Klaus Ludwig ja Opel Team Rosberg kakkosena. Team Rosbergin tallilla juhlitaan tänään nimittäin todellinen paukku. Klaus Ludwig uudella Opelilla mahtavasti kakkoseksi. Ja Alessandro Nannini tulee kolmanneksi. Bert Schneider neljäs. Stefano Modena kuudes. Viidentenä Stefano Modena. Dario Franchitti kuudes. Ja siellä Bartels todellakin pettyneenä. Jyrki Järvilehto seitsemäs. Hän nousee siinä yhdellä pykällä, kun Bartels jäi tuosta välistä pois. Nyt Larini kahden vanhempia versioita. Poikkeuksia toki on.
Muun muassa J.J. Lehto aloitti kauden vuoden 1994 mallisella Opel Calibralla, mutta sai nyt Norris-ringille käyttöönsä tämän vuoden malli. C1-luokan auto saattaa ulkoapäin näyttää aika tavalliselta autolta, mutta kori kätkee sisäänsä aikamoisen määrän huipputeknologiaa. Kuljettaja säätää auton tekniikkaa suurimmaksi osaksi tämän paneelin kautta. Esimerkki automme on AMG-tallin tehdaskuljettajan Bernd Schneiderin työkalu. Viimevuotiseen autoon verrattuna muutoksia on tehty sääntömuutosten myötä lähinnä sijoittamalla bensatankki ohjaamotilan takaosaan sekä siirtämällä kuljettajan penkkiä taaksepäin ja keskemmälle. C1-luokan autossa on monia erikoisratkaisuja. Kuljettajan oikealla puolella kardaanitunnelissa kulkeva pakoputkisto lämmittää lattian jopa 180 asteeseen, joten kuljettajien jalkoja suojaamaan on jouduttu kiinnittämään puulevyjä. Jotkut käyttävät jopa puupäällysteisiä kaasupolkimia, jotta ajokengät eivät sulaisi. Turvallisuus on tärkeä asia. Penkkiin on valmiiksi kiinnitetty sivuttaissuojat, jotka estävät pään iskeytymisen metalliseen koriin. Rattiin on puolestaan sijoitettu normaaliautostakin tuttu turvatyyny. Kori on pääosiltaan metallia, mutta painon säästämiseksi muun muassa lokasuojat, konepelti ja ovet on tehty hiilikuidusta. Kaksivetoisena Mersun minimipaino on sääntöjen mukaan 1020 kiloa. Nelivetoisten Opelin ja Alfa Romeon on painettava 40 kiloa enemmän. Hiilikuitua on hyödynnetty myös itsekantavassa rungossa. Rakenne on mahdollisimman yksinkertainen, jotta esimerkiksi moottorin vaihto on mahdollista muutamassa minuutissa. Voimanlähde lähtee auton keulalta vai muutaman pultin ja liittimen irrottamisen jälkeen. C1-luokan autoissa moottorin kuutiotilavuus on 2,5 litraa. Säännöt vaativat V6-lohkoa. Siihen on Mersulla päästy yksinkertaisesti lyhentämällä sarjatuotannosta valmistuva V8-moottori kuusisylinteriseksi. Sen virittämisestä vastaa AMG, eikä tarkkoja tehoja suostuta ilmoittamaan. Mersun voimanlähteessä arvioidaan olevan noin 470 hevosvoimaa, parhaimmilla luku lähentelee ehkä 500. Tehoja on säännöissä rajoitettu muun muassa säätämällä enimmäiskierrosluku 12 000. Ohjaamon kojetauluista voidaan säätää lukkiutumattomia jarruja, kallistuksen vakaajia, luistonestojärjestelmää ja niin edelleen. Auton käyttäytymistä voidaan siis hienosäätää myös ajon aikana ja kaikki käy nappia painamalla tai kääntämällä. Perinteisen kojetaulun paikalla on ajotietokoneen näyttö, joka kertoo kuljettajalle moottoriarvot, kuten muun muassa kierrosluvun ja lämpötilat. Vaihteistossa on 6 pykälää. Vaihteet vaihtuvat toistaiseksi kepin välityksellä. Se liikkuu vain eteen taakse suunnassa. Formula 1 tapaan rattiin sijoitettuja vaihteen valitsimia kehitetään Mersulla parhaillaan. Vain joillakin Alfa Romeo-kuljettajilla on valitsemet ratissa. Moottorin ja jarrujen jäädytys edustaa näissä autoissa huipputeknologiaa. Ilman virtauksia voidaan etuosassa säätää jopa tietokoneen avulla. Hiilikuituiset jarrulevyt on kielletty ja metallilevyt vaativat toimijakseen tehokkaan jäähdytyksen. Mercedes-Benzissä sivuosan ilmankaapparit ovat myös helppo tunnusmerkki erottaa viime vuoden ja tämän vuoden malliset autot toisistaan. Vuoden 1995 mallissa ilmanottoja on 2, viimevuotisessa versiossa niitä ei ole näkyvillä yhtään. Takaosastaan Mersu on eksoottisemman näköinen kuin kilpailijansa. Keskellä oleva aukko on jäähdytin ilman poistoa varten, mutta tunnelit sen molemmin puolin tehostavat aerodynamiikkaa. Niiden avulla saadaan koko leveydeltä auton alla kulkevaan tunneliin kehitettyä imuvaikutus, jolla auto pysyy kaarteissa paremmin kiinni radassa. Sitten jälleen pääsuoralle. Klaus Ludwig ja Christian Danner aivan kylki kyljessä valmiina starttaamaan. Nannini ja Schneider ovat siinä takana. Sen jälkeen välittömästi näkyy siellä oikealla Jyrki Järvilehden musta Opel Cliff, joka muuten jää startissa. Schneider tulee kärkeen. Schneider ohittaa Ludwigin, kun Bartels lähtee varikolta. Schneider, Ludwig on kakkosena. Sitten Christian Danner, no, ohittaa siinä Klaus Ludwig ja jatkuvasti Jyrki jää sumppuun. Jyrkin sijoitus putoaa aika rankasti tuossa startissa. Hänellä oli siinä todella monta autoa edessä, ei päässyt mies eteenpäin. Klaus Ludwig tällä hetkellä kolmantena, Schneider johtaa. Sitten Danner, Ludwig, Nannini. Siinä tiukin kärki ja Jyrki tulee vasta tuolla joukon keskivaiheilla. Jyrkillä on... Siinä käykin, että hän menettää taas paikkansa, mutta tilanteet vaihtuvat aika lujaa. Siellä on ajettu aika pahasti, Amo Rimon ajanut aika pahasti ulos.
näyttää ehkä pahemmalta kuin todellisuudessa on, sillä tuo auton keula lähtee helpostikin irti tuosta. Katsotaan, siellä on kuitenkin kuljettaja istuu autossa edelleen. Nyt revitään tuota hiilikuituista keulaa. Se on tärähdys, jonka hän on saanut, ja siellä lääkärit ovat heti paikalla. Nämä oranssikypäräiset miehet, hän ovat lääkäreet. Ja odottelemme siellä pikkuhiljaa sitten tietoa, mikä on tämänhetkinen tilanne. Ja toivottavasti nyt Amorimille ei ole mitään käynyt, mutta mitään riskejä näissä tilanteissa ei oteta siitä, että lähdetään kuljettajaa siirtämään kesken kaiken. Ensin on analysoitava tilanne ja sitten vasta tehdään ratkaisut. Tämä on tietysti aika pahassa paikassa tämä kolarian. Lähellä on tietysti, että sinne saattaisi jopa tulla base car eteen, kun siinä Christian Danner ja Klaus Ludwig taistelevat todella tiukasti kakkospaikasta. Bernd Schneider johtaa edelleen. Stefano Modena on siinä Klaus Ludwigin takana. Koko radan keltaista ei liputeta, vaan kisa jatkuu normaalisti. Niemorimin auto, tuo romu saadaan siirrettyä siinä jossain vaiheessa pois. Klaus Ludwig, todella mahtava kisa Ludwigille koko päivä. Järvilehto on edelleen ilmeisesti seitsemäntenä tällä hetkellä. Kahdeksantena. Ja Niemorim on kyllä saanut siinä aika kovan täräyksen. Mies ei saa tuota... Oho, kyllä Amorim on loukkaantunut. Hän saa, se on aika muoden tälli, kun tuosta tulee pieni tärähdys. Se on aina, hän näyttää, että kaikki on kunnossa, mutta hänestä pidetään hyvää huolta ja viedään varmasti nyt tarkkoihin tutkimuksiin, ettei mitään aivotärähdyksiä ja muita ole tullut. Tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen katsomaan, kuinka Norrisringillä Ellenlohr pyörähtää spinnaa rajun näköisesti. Siinä on Martini Racing-tiimin molemmat Alfa Romeot hänen ympärillään. Ja ensimmäisenä pääsee pois sieltä Nannini ja Larini taitaa jäädä tuonne Lohrin taakse. Ja tällä hetkellä siellä toinen Alfa Romeosta on jo varikolla näköisesti poissa pelistä. Niin on myöskin sitten Ellenlohr, joka valitettavan usein joutuu tähän samaan tilanteeseen. Ja jälleen kerran mä luon Reuteri on siellä. Häntä jotain on tapahtunut hänelle. Yritämme selvittää, mikä se tilanne on. Joka tapauksessa tuossa äsken muuten nähtiin, miten nopeasti tuo rata saadaan selväksi, kun tämä on näin leveä, niin tämä ei aiheuta mitään hidastuksia tähän lähtöön. Ja Modena ahdistelee siellä Danneria. Modena ahdistelee Christian Danneria, Klaus Ludwig on siinä. Luis Kragesin takana, Kragis siis jäänyt kierroksella. Jyrki Järvelehto on 7. tällä hetkellä ja Keke Rosberg 12. Keke tekee todella vahvaa nousua. Ja siellä Walter Treeser, Opelin kilpailutoiminnan johtaja, yhdessä Reinhold Jöstin kanssa selvittävät tilannetta Reuterin kanssa. Siellä kerrotaan, että Reuterin autoon on tullut pakokaasua sisälle ja Reuter on saanut ilmeisesti jonkinasteisen pakokaasumyrkytyksen ja hän voi todella huonosti ja totta kai mies joutuu keskeyttämään. Kyllä Reuteria nyt vaivaa epäonni, mutta ei tätä. Miehet ovat aivan kylki kyljessä kiinni. Hurjaa alfojen välistä taistelua ja Jyrki joutuu linkuttamaan varikolle. Todella harmittava juttu JJlle, koska toivottavasti nyt ei käy. Ehkä hän jopa pääsee jatkamaan, sitä ei ikinä tiedä, mutta kyllä taitaa siltä näyttää, että pistesijat ovat nyt kyllä kiven alla. Klaus Ludwig, Dario Franchitti tässä peräkkäin kovassa taistelussa. Bernd Schneider edelleen kuitenkin kärjessä. Keke Rosberg nousee jatkuvasti tulosluettelossa. Ja hän on tällä hetkellä, odotamme sitä tietoa, hän nousee hienosti yhdenneksi, tai hän on noussut hienosti yhdenneksi toista. Siitä JJ tippui välistä, kun takana on 14 kierrosta ja tuossa tuo viiden kärki. 44 kierrosta jälleen edessä ja kyllähän tässä huomaa, että tämä on toinen startti, kun autoja alkaa pudota jatkuvasti enemmän ja enemmän kyydistä pois. Siihen vaikuttavat totta kai, kun siellä Suomen lippu upeasti. Edustettuna suomalaisia varmasti Norrisringillä paljon katsomassa. Niin, autot alkavat tää kulua loppuun, miehet alkavat kulua loppuun, nimittäin 44 kierrosta ensimmäisessä startissa. Se ei ihan tuollainen sunnuntaiajelu ole. Ei ole kylläkään, ja täällä nyt on se etu näille kuljettajille, että tuo kuumuus tuossa autossa ei varmastikaan nouse niin korkealle kuin yleensä, kun siellä todellakin Ludwig joutuu. Ja siellä otan Niemorimin autoa ja JJ selvittää, mikä on tilanne. Ja sieltä on pakoputkistosta lähtenyt osia irti, sanoo JJ. It's impossible to drive. Just you lose all the power. Kyllä, ja silloin kun tuosta pakoputkistosta lähtee osia ja pakoputkia lähtee irti, niin moottori menettää tehoa, koska siinä on määrätty pakovastus oltava, ja siksi oli turha lähteä enää jatkamaan.
tässä taistelussa Klaus Lund mies tänään joutuu käymään varikolla. Ja nyt kun näemme hidastuksena tuon tilanteen, no lopputilanteen ainakin, eli jälleen tuo sama tiukka kurvi, missä onnettomuuksia ja spinnauksia on tapahtunut aikaisemminkin. Ja jarrutuksessa taas mennään pitkäksi ja siellä on osuttu perään ja siinä sitten käy. Saa nähdä, käykö nyt Partius hakemassa tuon uuden keulan, koska tuo vaikuttaa aika lailla tuon auton aerodynamiikkaan, se täällä suorilla on aika. Ja sieltähän tuleekin varikolle juuri hakemaan keulaa. Toivottavasti sellainen löytyy. Yleensähän Alfalla on ollut tapana se, että se lainataan jostain muusta autosta. Ja nyt se otettiin Giovanardin, joka jätti tämän lähdön väliin kokonaan Giovanardin autosta. Otettiin tuo keula ja äkkiä kiinni, teippiä paljon ja hanaa taas. Koska auto ei näyttänyt kyllä vioittuvan tuossa onnettomuudessa ollenkaan. Katsottuna ne ovat samanlaisia. Tuo Larinin auto on niin sanottu teippi-ykkönen, kun siellä Martens on lähtenyt matkaan. Kuten huomaatte, niin teippiä on käytetty, tai sitä ei ole säästetty ainakaan. Sitä on käytetty huolella. Ja tosiaan Larini ajaa tuota Step 1, eli viimevuotisesta versiosta ensimmäistä kehitysversiota, ja sitten takaa tuleva Modena käyttää uusinta Alfa Romeon versiota. Noissa autoissa ulkonaisesti on hiukan aerodynaamisia eroja, mutta lähinnä löytyvät tuolta jousutuksen ja vaihteistojen voimasiirron puolelta nuo ratkaisevat erot. Tässä Keke Rosberg, hänen perässään Nannini, ja nyt sitten Bartels joutuu takaisin varikolle. Ei siitä tullut mitään. Hyvä yritys, 10 pistettä, mutta valitettavasti tuo näyttikin vähän tietysti jo irrottua. Kaksi kierrosta jäljessä ollut Nannini aiheutti Keke Rosbergin keskeytyksen osumalla suomalaisen auton takaosaan. Keskeytyshetkellä Rosberg oli ehtinyt nousta hienosti jälkijoukosta 7. Toinen lähtö... Ja hyvät katsojat, tulette ikävissä hetkissä mukaan tähän lähetykseen, suoraan lähetyksen Norrisringiltä. Keke Rosberg ajaa varikolle 7. tilalta. Ja tuo oli todella ikävä samalla, kun siinä Klaus Ludwigia haastatellaan. Nimittäin tuossa tapahtui se, että Alessandro Nannini, joka oli 2 kierrosta jäljessä Keke Rosbergia, ajoi Rosbergin perään. Keke Rosberg ohitti hänet siis 2 kierroksella jo. Rosberg meni ohi, Nannini tuli perässä, leikkasi yli radan oikealle ja vei osan Rosbergin auton perästä mukanaan. Ja uskon, että Rosberg ja Nannini eivät kovin hyviä kavereita ole tämän jälkeen. Keke oli 7. ja Nannini... No, ei nyt varmasti tahallaan, mutta kuitenkin ajoi Rosbergin perään ja vei puolet perästä mukana. Selvä arviointivirhe tapahtuu Nanninille. Ja kun tässä nyt käy niin, että auto osuu tuonne perään ja pikkaisenkin ottaa noita hiilikuituosia tuolta takana, niin se aiheuttaa sen, että tuo pakoputkisto vaurioituu. Ja sen lisäksi myöskin auton alla kulkeva tunneli, eli tunneli, jolla saadaan aikaa tuota imua tuonne pohjaan, se vaurioituu. Ja silloin koko auton aerodynamiikka ei toimi enää toivotulla tavalla ja siksi ehkä jatkaminen on vaikeata. Ja sen lisäksi vielä tuo pakoputkisto yleensä tuossa tilanteessa osuu takarenkaaseen, niin kuin kävi Helsingissä Kekelle, ja silloin on mahdotonta jatkaa, ja Keke nilkutti sitten tuonne varikoon. Tässä on juuri se, että koska tämä on niin lyhyt rata, ainoastaan 2,3 kilometriä, niin näitä kierroksella ohittamisia tulee paljon, ja ne tuovat mukanaan sitten tällaista, myöskin tällaista epäonnistumista, ja tällä kertaa siitä kärsii nimenomaan Keke Rosberg, joka on tietysti meikäläisittäin ikävä asia. Nyt molemmat suomalaiskuljettajat ovat poissa tästä kilpailusta. Markku Alenhan ei tänne startannutkaan. Hän ajaa ilmeisesti seuraavan kerran sitten Portugalissa, mutta se on sen ajan juttu. Tässä tulee Berschneider, Mercedes-kuski, joka upean starttinsa ansiosta kiilasi välittömästi kärkeen. Es ist nicht nur, dass man Leistung verliert, sondern dann verstaut sich die Hitze in der Auto und dann besteht die Gefahr, dass man ABS verliert. Keke kertaa siinä tuon tilanteen, eli Nannini oli jo ohitettu ja hän valitsi oman ajolinjansa siitä keskeltä ja Nannini leikkasi takaa, arvioi tuon etäisyyden väärin ja vei autosta peräosasta puolet mukanaan. No hän puhui siinä jo sodastakin vähän, että tuntuu olevan kovaa sotaa tämä Norrisringillä ajaminen. Ja kyllähän se tietysti lainausmerkeissä onkin, Kekehän siinä naureskeli vähän, mutta sodasta hän puhui. Berschneider ja hänen edellään on juuri sitten Alessandro Nannini, kun 7 kierrosta on jäljellä. Schneider tulee todennäköisesti ottamaan tässä voiton ja nimenomaan todennäköisesti, koska tässä kesässä nyt tapahtuu ihan mitä vaan. Ja Berschneiderille voisi kyllä antaa varoituksen sanan, nimittäin siinä on Nannini nyt edessä. Ja jos hän on jo Rosbergkin saanut radalta pois, niin yksi mersu sinne tänne lisää. Schneider johtaa Larini kakkosena, Modena, Frankitti, Van Ommen. Ja Frankitti on noussut 3. Modenan ja Van Ommenin ohi tällä viimeisellä kierroksella. Eli tallikaverit Berschneider ja Dario Frankitti 1. ja 3.
siinä nyt AMG Mercedes paikkaa mainettaan tuon ensimmäisen startin jälkeen aika vahvasti. Ja nyt sitten Nanninille näytetään sinistä lippua. Antaako Nannini Schneiderin mennä siitä ohi? Antaa ja leikkaako nyt sitten perään kiinni? Ei leikkaa. Tässä Rosbergin auton tuo perä. Ja siinä nähdään pakoputkisto, kuinka se on kääntynyt aivan ympäri. Eli ei tuolla pelillä ehkä sitten paljon ajeta. Nimittäin vauhtia autoilla oli ihan kohtuullisesti tuossa törmäystilanteessa. Schneider pääsi siitä, Nanniin. Haa, siinä puhutaan, että Schneider on ottanut varas lähdön ja sitä ei ole rangaistu. Rangaistusta ei ole tosiaan annettu Schneiderille missään vaiheessa, mutta Giorgio Pianta syyttää Schneideria varas lähdöstä ja selittää sillä tuon Schneiderin upean startin. Aika rankka, rankka syytös. Kyllä siinä hymyä näkyy huulilla, mutta kyllä tässä otetaan italialaisella temperamentilla nyt kantaa siihen, että miten näitä asioita hoidetaan. Ja koska siinä haetaan urheilullista ratkaisua ja katkera oli äänensävy. Katkera oli äänensävy Alfa Romeolaisilla, mutta sen ymmärtää tietysti. Toisen startin kolme ensimmäistä olivat Mercedesiä, sen jälkeen yksi Alfa Romeo Stefano Modena. Ja sitten jälleen Mercedes eli Sandy Grau. Tässä voittaja Berschneider. Ja Berschneider pitää tuon kärkipaikkansa DTM-sarjassa ilman muuta. Schneider on tänä vuonna kyllä todella kova luu ja Mersun ehdoton ykköskuski. Ja niinhän tässä sitten kävi, että tuo nelivetoisuus ei ollut kaiken A ja O, vaan kun rata kuivui, niin kaksivetoautoillakin pärjätään. Ja näin se tuli taas esiin tuo DTM:n ja ITC:n ja C1-luokan tasaväkisyys. Kenellä tahansa voi olla mahdollisuus voittaa. Nyt on mielenkiintoista kyllä jälkeenpäin kuulla se, että mitä moottoria Schneider tässä sai käyttää, koska jos tuo moottoritekniikka lähtee kehittymään kovaa vauhtia, niin se on varmasti ratkaiseva tekijä. Mutta toisaalta Frank Kitti, joka ajoi myöskin toiseksi, ajoi varmasti vanhalla mallilla, joten saa nähdä nyt sitten, miten nämä asiat etenevät. Mielenkiintoista oli tietysti myös se, että kun tässä Mercedes-kuskit onnittelevat toisiaan, niin Opel Calibran uusi malli ei vielä vastannut ihan odotuksia. Autot eivät päässeet maaliin ja tosin Opelillehan sattui hirveästi ulosajoja, mutta myöskin konevikoja. Tässä tuo virallinen järjestys ja se on kyllä Mersun ylivoimaa tällä hetkellä. Niin, uudet. DTM-sarjaa jatkettiin tällä kertaa Diepholzin lentokenttäradalla. Mercedes-Benz-kuljettajien hallittua alkukautta 7. ja 8. osakilpailuun lähdettiin mielenkiintoisista asetelmista. Ennen kisaa astui nimittäin voimaan uusi sääntö, jonka mukaan kaikkien autojen minimipaino on 1040 kiloa. Ennen kaksi- ja nelivetoisella autoilla on ollut peräti 40 kilon painoero. Ensimmäisen lähtöön starttaa paalulta Michael Bartels. Kärkijoukko pysyy tiiviinä ja kisasta muodostuu yksi tämän kauden mielenkiintoisimmista. Eturivistä lähtemään päässyt Klaus Ludwig sortuu liikaan yrittämiseen, Opel pomppaa kanttikivestä ja osuu ratavalliin. Hallitseva mestari keskeyttää, mutta pääsee mukaan toiseen erään. Keke Rosbergin auto saa aluksi kolhuja törmäystä Jan Magnussenin kanssa. Tanskalainen on toipunut huippuvauhdilla 4 viikon takaisesta skootterionnettomuudestaan ja on taas Mersun ratissa. Keke nousee kisan loppua kohden, mutta joutuu harmittavasti jälleen keskeyttämään. Teknisten murheiden kanssa koko viikonlopun paininut J.J. Lehto lähtee matkaan paikalta 17. Hän käy välillä vaihtamassa renkaitakin, mutta sijoittuu lopulta 15. Voiton ottaa kuitenkin Bartels ennen Dario Franchittia ja Nicola Larinia. Toisessa lähdössä tapahtuu taas. Keke lähtee matkaan varikolta. Klaus Ludwig on myös mukana, mutta Opel syttyy tuleen kisan alkuvaiheessa. Bartels pystyy jälleen pitämään johtopaikan, mutta saa Larinista pahan ahdistelijan. Varikolta tullut tieto kertoo Alfa Romeon päättäneen tallipäällikkö Giorgio Piantan johdolla, että tilanne jäähdytetään ja Larinin on annettava Bartelsin voittaa. Suomalaiset käyvät keskenään kovaa kamppailua noususta pistesijoille. Keke kuittaakin JJ:n ohi, eikä peittele vahingon iloisuuttaan. Hän kuitenkin nuolaisi ennen kuin tipahtaa, hetken kuluttua jarrutus menee pitkäksi ja JJ pääsee taas edelle. Lopulta Keke joutuu keskeyttämään. JJ sen sijaan ajaa varmistellen pisteelle. Hän tulee maaliin 8. ja ansaitsee 3 DTM-pistettä. Kärjessä tilanne pysyy odotetusti muuttumattomana ja Bartels ottaa toisen voittonsa. Larini on toinen ja Jörg van Ommen parhaana mersukuskina 3. Sarjan johdossa jatkaa edelleen Bernd Schneider. Seuraavan kerran C1-luokan autolla ajetaan Estorilissa ITC-sarjan osakilpailu 2 viikon päästä. Lopettamispäätös oli Nürburgringin ehdoton uutispommi, kun helpottuneena ratkaisun tekemisestä suomalainen ajoi tänään hienosti 4. ensimmäisessä lähdössä.
Sijoitus on toistaiseksi paras, jonka hän on oman tallinsa autolla ajanut. Toisessa lähdössä Opel Calibra ei valitettavasti kestänyt loppuun asti, vaan Keke vetäytyy varikolle polttoainepaineiden hävittyä. Uutinen lopettamisesta tuli yllättäen, mutta osaltaan myös odotetusti. Tänä vuonna toimintansa aloittanut talli tarvitsee huolenpitoa, johon Kekelle jää nyt aikaa. Team Roosbergin toimitusjohtaja Arno Jensen vahvisti ruutulipulle hetki sitten, että Keke ajaa kauden viimeiset kisat ja että talli jatkaa nykyisten suunnitelmien mukaan. Hän sanoi myös yrittäneensä kaikkeensa, että Keke jatkaisi tallin kuljettajana. Team Roosbergilla on ensi kaudeksi kalustosopimus Opelin kanssa. Nürburgringillä levisi myös huhuja Keken paikalle astuvasta kuljettajasta. Muun muassa Alain Prostin nimi on yhdistetty talliin. Ranskalainen lopetti hiljattain yhteistyönsä Renaultin kanssa ja on nyt vapailla markkinoilla. Prost on myös ehtinyt testata DTM-autoa tänä kesänä. Tallikaveri Nii Amorimin kanssa autoja vaihtanut JJ Lehto oli tämän päivän epäonnen sotureita. Ensimmäisessä lähdössä JJ vetäytyi varikolle Alessandro Nanninin törmättyä hänen autoonsa. Toisessa lähdössä JJ ehti pukata Michele Alboreton ulos ja keskeytti heti perään itsekin. Sijoitus oli silloin 15. Ben Schneider oli Mersullaan jälleen lyömätön. Dario Franchitti siirtyi avausnähdyssä johtoon, mutta tekniikan petettyä Scotti vetäytyi radan sivuun ja näin Schneider ajoi voittoon. Myös toinen erä oli Schneiderin juhla. Takana ahdistellut Sandy Grau sai 3 kierrosta ennen maalia tallilta käskyn pitää paikkansa ja näin voitto varmistettiin Schneiderille. Alfa Romeo Nicola Larini oli 3. Nyt kun DTM-sarjassa on takana 10 lähtöä, Schneider johtaa sarjaa 40 pisteen erolla Jörg van Ommeniin. DTM-sarjaa jatketaan 4 viikon kuluttua Singenin katuradalla. Jäljellä on 2 osakilpailua. Suomalaista. Vaikka harjoituksissa ja aikaa, joissa kolisteltiin rajusti Singenin ahtaalla katuradalla, kilpailupäivän ensimmäinen startti onnistui hienosti. Keltaisella autolla ajava Tanskan Kurt Thiem ottaa kärkipaikan ja pitää siitä kiinni aina ruutulipulle asti. JJ Lehto ja Keke Roosberg muodostivat oman taisteluparinsa, mutta valitettavasti kaukana kärjen takana. Vipinää syntyy, kun JJ kolauttaa Alboreton auton takaosaan. Alboreto keskeyttää ja Keke käyttää tilaisuuden, nousee ohi JJ Lehdon. Pian Lehdon matka katkeaa ABS-järjestelmään tulleen vian vuoksi. Myös Roosbergilla on huolia. Van Ommen täräyttää Keken päälle ja samalla Keken Opelista pärskähtelee polttoainetta kadulle. Keke selviää maaliin asti sijoittumalla 10. mutta valitteli polttoaineen hajusta johtunutta pahoinvointia. Nuori tanskalainen Jan Magnussen näyttää, kuinka hidasten mutkissa lennetään. Siinä kepit taipuu ja auto on kovilla, mutta ruutulipulle hän ehtii 4. Toinen startti on ensimmäistä sähäkkäämpi. Thiem ottaa jälleen kärkipaikan, mutta Keke Roosbergilla on suuria vaikeuksia ja kilpailu jää kesken. Kurt Thiemillä on hurjia vaikeuksia taas nuoren Dario Franchittin ahdistellessa. Thiem joutuu nojaamaan välillä jopa kaiteeseen. JJ Lehto nousee komeasti. Tässä hän ohittaa Uwe Altsenin. Seuraavaksi hän ottaa tähtäimeen Elle Loorin, mutta portugalilaisen Nii Amorimin raju ulosajo keskeyttää kilpailun 7 kierrosta ennen maalia. JJ lopullinen sijoitus on tänään 8. Vaikka tanskalainen Thiem keskeyttää tekniseen vikaan, kilpailun tuomaristo yllättää miehen täysin julistamalla hänet voittajaksi. Thiem näet johti vielä tuolloin kilpailua, kun Amorim osui kaiteeseen. Päivä oli myös juhlava Bert Schneiderille. Sijoitukset tänään 6. ja 3. takasivat hänelle DTM-sarjan mestaruuden kaudella 95. Olivat muun muassa Keke Roosberg ja JJ Lehto. Viime vuoden mallisiin Alfa Romeoihin palanneet Nicola Larini ja Alessandro Nannini eivät kauan ehtineet nauttia eturivin paikoistaan. Useamman kerran uusitussa lähdössä Nannini ajoi heti radan sivuun ja hetkeä myöhemmin ketjukolarin seurauksena Larinikin työnnetään ulos. Johtoon siirtyi Ben Schneider, joka tarvitsi tänään vain 5 pistettä varmistakseen vakioautojen ITC-sarjan mestaruuden. Lähtöasetelmat kauden viimeiseen ITC-kilpailun Ranskassa Magny Cours'n radalla olivat herkulliset. Tilanteet muilla sijoilla kuin johdossa vaihtuivat tiheään. Mestaruus ratkeaa tässä tilanteessa. Ainoana miehenä Schneideria uhannut Dario Franchitti ajoutuu ulos, kun Mersun jarrujen jäädytys vioittuu. Scotti nousee autosta ja päättää urakkansa tältä päivältä. Keke Roosberg ajoi aikaa, jossa 14, mutta joutui lähtemään avauserään varikolta. JJ Lehto puolestaan nousee hienosti paikalta 16-10 parhaan joukkoon ja alkaa havitella pisteitä. Myös Keke nousee vähitellen ja tallikaveri Klaus Ludwigin suoritus lämmittää mieltä. DTM-mestaruuden jos Schneiderille luovuttanut Ludwig ajaa 3. Jan Magnussen on 2. Uuden ajotyylin löytänyt JJ on hienosti 8. ja ansaitsee lopulta 3 ITC-pistettä. Keke on avauslähdössä 12. Mestaruuden varmistanut Schneider lähtee toiseen starttiin ilman paineita, mutta ajaa silti suvereeniin voittoon.
Ludwig joutuu keskeyttämään ja Opeleiden värejä kärkitaistelussa puolustaa Manuel Reuter. Schneiderin tavoittaminen on mahdotonta ja Reuterilla on täysi työ pitää Jörg van Ommen takanaan. Kamppailu päättyy lopulta Reuterin eduksi. Mielenkiintoinen taistelukaksikko on myös JJ ja Keke. Vaatimattoman lähdön ottanut JJ on selvästi nopeampi ja Chicanin tullessaan Keke näyttää kädellään merkin. JJ ohittaa hänet ja lähtee nousemaan kohti viidettä sijaa. Se myös onnistuu. Molemmat suomalaiset selviävät hienosti pisteille. JJ saa niitä 5 ja 8 jää nyt Keke 3. C1-luokan kausi alkaa olla päätösvaiheessa. Ben Schneider on siis varmistanut sekä DTM- että ITC-sarjojen mestaruudet ja Mersu-automerkkien tittelin. Kausi huipentuu kuitenkin ensi viikonloppuna ajettavaan Hockenheimin finaaliin, johon odotetaan 120 000 katsojaa. Kauden päätös on monella tavalla historiallinen. Keke Rosberg ajaa viikon päästä uransa viimeisen kilpailun. Viikon kuluttua kauden viimeinen osakilpailu päättyi vajaat pari tuntia sitten. Tässä tiivistelmä vielä päivän kilpailuista ja sitten tunnelmapalat varikolta. DTM-sarjan kauden päätöstapahtumasta muodostui lähes täydellisesti Keke Rosbergin päivä. Yli 100 000 katsoja antoi mahtavat suosionosoitukset Keken kiertäessä kunniakierroksella poikansa Nikon kanssa ennen kilpailua. Jostakin merkillisestä syystä saksalaiset ovat ottaneet Tukholmassa syntyneen ja Iisalmessa Savon sydämessä varttuneen suomalaisen kuin omakseen. Hän on saksalaisille lähes yhtä suuri tähti kuin oman maan formulamestari Michael Schumacher. DTM-sarjan päivän ensimmäinen startti onnistui erinomaisesti. Skotti Dario Franchitti starttaa paalulta ja saa imuunsa Opel-kuljettaja Manuel Reuterin. Jo ensimmäisellä pitkällä suoralla Hockenheimin metsissä Keke Rosbergin suojatti Reuter iskee kiinni, nousee rinnalle ja menee väkisin kärkeen. Kipinä suihkut ovat mahtavia, painavat autot iskevät pohjapanssari asfaltin pintaan. Reuterin johto ei pidä kuitenkaan pitkään. Franchitti puristaa ohi, kun 2 kierrosta on ajettu. Frankitin ykkösasemaa ei pystynyt uhkaamaan kukaan, mutta Keke Rosbergin tallin kuljettaja Klaus Ludwig oli päättänyt kaikki tai ei mitään. Näin Ludwig nousee jo toiseksi. Keke itse ajelee sijaluvulla 14. Frankitin auton jarrupalat kuumenevat liikaa ja mies joutuu keskeyttämään auton sytyttyä tuleen. Dramaattinen tilanne, mutta siitä selvittiin vain henkisin kolauksin. Näin Opel-autot ottivat kaksoisjohdon. JJ Lehto ajaa varman päälle, mutta nälkä kasvaa. Mies nousee ja on kisan puolivälissä jo 8. Aikaa, jossa vasta 13 sijoittunut Uwe Altzén piirtää nimensä kertaheitolla saksalaisyleisön mieliin. Tässä Altzén rohkealla ajollaan nousee jo 3. ohi van Ommenin. Keke tietää tarkalleen, missä mennään. Klaus Ludwigin siirtyminen johtopaikalle kerrottiin hänelle radiolla varikolta. Ludwig pitää ykköspaikkansa, samoin Manuel Reuter kakkospaikkansa tultaessa ruutulipulle. JJ Lehto nousi myös korkealle ja sijoittui 6. Keke oli maalissa 12. Sitten odotettuun Keke Rosbergin pitkän ajajuuran päätöskilpailuun päätöslähtöön. Keken auto on saanut päivän kilpailuun uuden värityksen. Startissa Klaus Ludwig pitää oman paikkansa ja näin Rosberg-tiimin auto vetää joukkoa. Sen sijaan Manuel Reuter joutuu päästämään Mersu-kuljettaja Jörg van Ommenin ohitseen. JJ Lehto saa erinomaisen lähdön ja nousee 5. Keke vastaavasti jättäytyy peräpäähän, tehoa ei löydy tarpeeksi, vai onko taktiikkana varmistella maaliin pääsy? Sandy Crow tavoittaa JJ Lehdon ja menee ohitse, kun 1/3 on ajettu. Van Ommen on kovassa puristuksessa ja auto saa kyytiä. Hidasten mutkissa lennetään yli reunuksien. Kurt Thiem ei taistele tänään kärkijoukossa, sen sijaan yritystä löytyy. Reunakeila saa kyytiä. Alfa-kuski Nicola Larinille päivä on synkkä, vasen etupyörä häviää reitille ja mies putoaa kauas kärjestä. Klaus Ludwig ajaa tänään toisen voiton Team Rosbergille. Mahtava päivä. Uwe Altzén nousee 2, Van Ommen on 3 ja JJ Lehto jännittävän ja kovan taistelun jälkeen 6. Varikolla riitti tunnelmaa. Joo, aikansa kutakin nyt se on loppu. Se on loppu nyt, mutta tässä on paljon töitä edessä, että olette tehneet kovan työn tänä vuonna. Varmasti hyvä kruunu tuo Ludwigin kaksoisvoitto. On se mahtava asia, että kuuluu tiimille ja mekanikoille, jotka varsinkin ensimmäiset 6 kuukautta teki yötäpäivää töitä, on se niille hieno palkinto. Tai meille kaikille tai jollain lailla. Tämäkin vähän syypä on siihen, että Klaus sitä ylipäätänsä on. Millä tavalla aiot tänään juhlia? Tänään on aika monta syytä juhlia. Mä en tiedä, 2 vaihtoehtoa jäädä tänne tai lähteä äkkiä pois. En tiedä, kumman mä valitsin. Kumpi on todennäköisen? En osaa sanoa vielä. Skoolaa kerran! Kiki pois! Nyt oli tosi hauskaa, että oli koko ajan
vähän semmoista pientä matsia päällä ja hirveitä tsemppiä. Niin kuin kiva ajaa kärjessä koko ajan. Et se on niin kuin, vaikkei nyt oltu ihan nopeampi, mutta tämä oli mielettömän hyvä viikonloppu meille muuten, koska tämä oli niin kuin Opelin maata ja kaksi voittoa Opelille, mitä ollaan haettu koko kausi. Tämä oli kyllä niin kuin hyvä kruunaus kauden päästä. Mikki on päässä ja tunnelma korkealla. Millä tavalla aiot tässä nyt jatkaa? No en tiedä. Keken bileet on tossa sillalla, että kaipa ne suomalaiseen tyyliin pitää viettää. Että. Näin paalun merkeissä. Opelin järjestämissä yllätysjuhlissa huutokaupattavaksi joutuva Keke Roosbergin viimeinen ajohaalari on ensimmäisen tarjouksen perusteella 75 000 markan arvoinen. Huomion keskipisteenä oleva ja uransa päättelevä Roosberg sai lukemattomia läksiäislahjoja muun muassa entisiltä tallipäälliköiltään, mutta haalarista saatu tuotto lahjoitetaan Brasilian kodittomille katulapsille. Keke varastaa koko shown DTM-kauden päätöskilpailussa ja mestaruudet vieneellä Mercedes-Benzillä saadaan tehdä rauhassa töitä. Sekä DTM että ITC-sarjan voittanut Ben Schneider oli tällä kaudella lyömätön 11 voitolla kaikkiaan 23 lähdössä. It was just a fantastic year for us. It was much more than we expected at the beginning. But there was a big breakthrough towards the middle of the season, and it was fantastic for us. How about the development of DTM series and ITC? Was it good this season? Well, it was absolutely positive. I mean, we have record viewers in television in DTM and in ITC, and we have more people at the racetracks than ever before. Myös Walter Treserillä on syytä juhlaan. Opel vahvistaa kilpailun alla ensi kauden budjetin ja Klaus Ludwigin kaksi voittoa kruunaavat vaikeuksien merkeissä alkaneen kauden. Opel kalibroihin löydettiin kauden neljän viimeisen viikon aikana tiukan testiohjelman avulla lisää nopeutta. Yksi sen salaisuus on auton etuosan hydraulisesti liikkuvat läpät, jotka sulkiessaan ilmanottoaukot vähentävät ilman vastusta peräti 10%. Opeleissa on myös vauhdin mukaan säätyvä takasiiveke, jonka nopeat liikkeet havaitsee paremmin hidastuksesta. Liikkuvat aerodynaamiset osat ovat vielä sallittuja C1-luokassa, mutta ensi kaudella niiden käyttö kielletään. Semikuljettajille vastaavia teknisiä hienouksia ei anneta, joten JJ Lehdolla on autossaan kiinteät siivekkeet. Nyt kun Opelilla on kuljettajien palkkoihin tarvittavat rahat käytössään, alkavat myös sopimusneuvottelut. Niissä JJ on selvästi ostoslistan kärjessä. We are going for keeping JJ, and he's always improving and learning to accommodate in this category of cars, and so I think we will go on with him, but we have to finalize it, of course. We will, of course, go on with Klaus Ludwig and Manuel Reuter. We have Yannick Dalmas from France, who is doing also a very good job. JJ itse ei ole vielä tehnyt päätöstä IndyCarin ja DTM:n välillä, mutta mies tuntuu viihtyvän varsinkin Team Roosbergin mekaanikkojen parissa. Nuorena kuljettajana häntä pidetään varikkokeskustelussa hyvänä ehdokkaana kokeneen Klaus Ludwigin pariksi. Opel ei vahvistanut ajoissa Team Roosbergin sopimusta nelivetoasiantuntija Frank Bielan kanssa, joten Ludwigille haetaan edelleen tallikaveria. Opel ajattaa ensi kaudella sääntöjä vaatimaan 8 autoa, joten JJlle on tulossa kolmaskin tallivaihtoehto. Mikä vakio autoihin olisikaan jäädessä, ainakaan suosiosta hänellä ei DTM:ssä ole pulaa. Tällaista juhlahulinaa saa hakemalla hakea Euroopan urheilutapahtumista. DTM:n suosio on kiistatonta. Lehtereillä on peräti 126 000 katsojaa, eli yhtä paljon kuin heinäkuisessa Formula 1-kilpailussa. Parempaa paikkaa ei Keke olisi voinut uransa päätökselle löytää. Juuri ennen lähtöä vanhoilta kilpakumppaneilta saadut kiitokset ovat merkki 30-vuotisen taipaleen ja yhden merkittävän autourheilun aikakauden päättymisestä. Vakioautoihin Formula 1:n rinnalla sekaantunut Bernie Ecclestone kävi Hockenheimissa viimeistelemässä ensi kauden kilpailuohjelman, joka käynnistyy huhtikuussa. Kalenteriin on merkitty myös Suomen kilpailu, joka palkittiin tänä vuonna parhaiten järjestettynä kilpailuna. Mä olen vaan tämän noutaja, että ne, jotka tämän ansaitsi, niin on nimenomaan ne yli 1000 ihmistä, jotka teki sen kilpailun meidän kanssa yhdessä, että kiitos niille. Opel haluaa JJ Lehdon jatkavan vakioautosarjassa, mutta Lehto neuvottelee yhdessä manager...